No niin, tervetuloa seuraava Kaukonen-kästin jakson pariin. Tämän jakson teille tarjoaa Lasoli, ja täällähän näkyy taas Lasoli pöydällä. Ei ole niin kuin Harhalan Tuomaksen jaksossa, ettei ollut tätä tervaa, mitä me mainostetaan. Ja tämän jakson vieraskin saa sitten tosta, koska piti olla kaksi miestä täällä, niin kaksi Terva Lasolia on siinä, niin annetaan ne molemmat sitten Paulille tämän jälkeen. Kiitos. Lasolihan on Bernerin tuote, ja Lasolit tehdään heinävedellä, ihan kotimainen lasinpesun neste. Ja tosi paljon nyt on tullut kiitosta ja kehuja tuosta Lasolista, koska sitä ei tarvitse ruikkia niin paljon lasille. Siinä on saippuoita ja hoitavia aineita. Ei koskaan mä en ole muuten nähnytkään, että katoppa tää. Täällä takana lukee mainokset valmiiksi, että minkä takia mä en ole koskaan tajunnut lukea näitä täältä niin näissä jaksoissa, vaan mulla on ollut joku ruutupaperi. Lasol Terva, käyttövalmis tervan tuoksuinen lasinpesuneste, pakkaskesto -22. Tehokas, erittäin laadukas pesutensidi-koostumus. No tämän takia mä en olekaan lukenut niitä. Joka puhdistaa tuulilasin ja ajovalot kirkkaiksi, eikä muodosta häiritsevää kalvoa tai jätä raitoja. Hoitava, sisältää kumia muoviosia, hoitavia ainesosia, joka pidentää pyyhkien sulkien käyttöikää ja estää kitinää. Turvallinen, valmistettu Suomessa laadukkaasta, tarkoin valikoidusta bioetanolista, ei sisällä metanolia. Mä oon aina puhunut vain etanolista, mutta nyt mä opin jotain. Ympäristötuote. Pahoittelut sinne Bernerille ja Tomille ja markkinointiosastolle, että nyt vasta, vaikka mä oon tehnyt Lasolin kanssa noin 16 jaksoa ennen tätä, niin nyt mä luen täältä vasta, että bioetanoli, eli suuret pahoittelut sinne. Se on bioetanolista tehty. Mutta se Lasolista, ja tietenkin tämä jakso tarjoaa myöskin Halliksi, ja Halliksilla oma osuus tuolla myöhemmin. Halliksia tekee tuollaisia PVC-halleja teräsrunkoihin, ja siellä on oma osuus. Mutta mennään tämän päivän vieraaseen. Tänään piti olla täällä paikalla, niin kuin YouTube-seuraajat näkevätkin, missä vika podcast-miehet Pauli ja Juha, mutta Juha on nyt jäänyt matkan varrelle. Juha on jäänyt matkan varrelle, joo. Se on tuolla Pudaksen Villellä Yliviaskas, kun Juha tosiaan tekee tätä kirkkoherramallin M50, mistä nyt on paljon YouTubeskin ollut, ja Lehmusvaara Drift-tiimin YouTubesta pääsee muun muassa katsomaan sitä hommaa, niin se on tosiaan virtauttamassa kantta siellä, ja Juha heitti siinä mulle aamupäivällä, että joo, että saako sä vähän myöhästettyä sitä podcastia, ja mä sanoin, että joo, että meillä ei ole laitoon Villelle, että siinä 8 pintaa, että aluksi oli puheet 7, ja sitten mä heti huomasin Juhalta, mä sanoin, että joo, että mä myöhästin sitä tunnilla, niin se oli heti että ei oikein ollut tyytyväinen silti. Tämä olisi pitänyt tehdä, niin kuin, kello on nyt perjantaina tosiaan 20.06, että jos me oltaisiin Juhaa odotettu, niin tämä olisi mennyt yövuoron puolella. Joo. Niin on, mutta joo. Mutta otetaan Juha joskus. Juha otetaan joskus, joo. Tämäkin on kumminkin 3. kerta, kun me höpötellään tänä vuonna niin kuin tässä samassa podcastissa. Mikä on 3? Ei, sä olit niin. Sä olit ensin meidän podcastissa, sitten tehtiin AKKs ja nyt sitten tää niin. Joo, AKK risteilyllä tehtiin. Tää on selvästi vähän niin kuin, sä haastat vähän niin kuin itseäsi tässä, että mä oon ollut niin monta kertaa. Kyllä. Joo, AKK risteilyllä oli, niin sähän olit yksi freeseimmistä. Sanotaan, että sehän mä en ole ihan varma, että oliko sinä vai FHR-puheenjohtaja Anssinin freeseimmillä. Joo, en tiedä. Mutta ne 2 muuta, ei nyt nimiä mainita, Heinonen ja Asumaa, hehän oli ottanut kiisulia ihan sitten isolla kädellä. Joo, me menin aika. Sanotaan, että toinen niistä, mutta ei nimiä mainita, niin tuli ihan lonkero kädessä siihen ei nyt lavalle asti, mutta siihen ihan siihen. Joo. Sanotaan, että Asumaa meni autolla kotia. Niin siitä vaan, ei nimiä, mutta. Joo, ei mulle Emma oli mukana siellä, ja Emma Käsijarru. Käsijarru oli mukana ja käsijarru oli päällä. Ja Emma siinä sanoi, että joo, että aamulla sitten kun laiva saapuu rantaan, niin pitää päästä sitten käymään Tallinnassa. Mä ajattelin, että joo, ei mitään, että mennään vaan, että mä menin siinä kiltisti joskus 1:30 aikaan. Mutta olitte Tallinnassa käymässä? Joo, käytiin me. Joo. Kerkeskö siinä, se oli aamulla joskus 8 ja... Joskus 8, joo, ja sitten pihalle. Menittekö te heti 8 jälkeen pihalle? Että oliko siellä niinku mikä paikka auki?
Ei, kun me oltiin joskus 9 jälkeen, me mentiin. Me käytiin aamupallolla sinne Rauhaksensa ja sitten 9 sinne. Tai anyways, kun oli systeemit oli auki siellä ja Joo. Emma siellä kävi vähän soppailemassa ja mä kävin katsomassa Superalkosta ja Alkos ja ostin sieltä jonkun hienon pullon. Sä katsoit vaan mikä tyylikkää. Niin kyllä, joo. Kyllä. Tai Emma sen itse asiassa katsoo, mutta... No se on sitten uuteen kotiin, vai onko se jo juotu? Ei, kyllä se on juomatin vielä uuteen kotiin. Noniin, höpötellään siitä tuolla myöhemmin sun taloprojektistakin. Laakson Pauli tosiaan vieraana, en tuossa alussa sanonut kuin Pauli, mutta Pauli sä olit vieraana, sä olit varmaan kakkoskaudella, näin mä epäilisin, se Atoilla nauhoitettiin, niin nyt on Kaukonen kästi 4. kautta jo yli puolen välin menossa, niin tässä on aika paljon tapahtunut tässä välissä, on. Niin sen takiakin mukava höpistä, että mitä kaikkea, koska ei A-koko-risteilyllä sitten taas se oli aika sellainen pintaraapasu. Niin oli joo, ja siinä oli vähän ne aiheet, mistä puhuttiin, niin vähän ehkä erilaiset. No, tietenkin varmaan mennään niihinkin, mutta niin. Se oli vähän erilainen kumminkin se tilaus. Kyllä. Joo, sepä. Hei, mitä kuuluu? Ihan sellainen helppo, yksinkertainen alku. Hyvä kuuluu, tosi kiireistä. Ja ajan tosiaan kuorma-autoa pois tiehensä ja suunnittelen omakotitaloa ja rakennetaan riftinkiautoa ja tehdään podcastia ja YouTube-videoita, että on siinä. Pelkääksä, että voi polttaa itseensä loppuun? Ei nää tuu nää hommat pelolla. Ei nää tulo rohkeudella. Että. Jos menee kysymään ihmisiltä, jotka on polttanut itteensä loppuun ja meitä kysymään, että pelottiko, että palat loppuun, niin ei ne varmaan sanonut, että joo. Vaan ei. Se tuli, mutta... Ei, mutta kyllähän niin kuin, totta kai se on niin kuin mielessä, koska nyt on tulossa tosi raju kesä. Kyllä. Täys sarja Proota ja justiin rakennettu uusi auto, se rupeaa olemaan loppusuoralla ja sitten talonrakennusprojekti siihen kylkeen, niin, mutta kyllä mä uskon, että sillä kun kerää siihen oikean porukan ympärille touhaamaan sitä hommaa ja muistaa levätä, muistaa syödä ja koittaa huolehtia itsestänsä, niin. Ei siinä oikein muuta tiedä. Joo. Eli kuinka Tomi rakentelee tällä hetkellä autoa? Joo. Se alkaa olemaan millä mallilla? Viikon päästä mennään tonne Joensuun Pro Truckille ja vedetään väri päälle. Aha. Suuri osa osista on hankittu, sähköosia ja tällaista pitäisi vielä pikkusen Dynolabilta siinä tilailla ja sitten se menee tonne Kankaanpäähän sitten sähkötykseen ja VSH Motorsportilla, joo, kyllä Villelle menee ja justiin Villen kanssa siinä oli viikolla viesti, että Villehän nyt on siirtynyt niin kuin kokonaansa niin kuin yrittäjäksi ja tekee 100% nyt sitten itselleen sitä hommaa ja tekee näitä kilpa-autoja, että Ville tällainen mainos, että jos on jotakin tarvetta, niin kannattaa Villeen ottaa yhteyttä. Joo, ottakaa ihmeessä. Ville itse asiassa siitä, kun teki mulle pakoputken mun Nissaniin, niin silloin pohti, että pitäisikö jäädä. Ja mä sanoin sitten silleen, että jos siltä tuntuu, että haluaa kokeilla niin kuin omia siipiä ja tehnyt sähköä, tehnyt pakosarjoja ja pakoputkia ja tällaista turvakaaria, niin mä sanoin, että kokeile, että aina ammattimies pääsee takas töihin. Se on näin. Enemmän sit harmittaa, jos ei kokeile. Se on justiin näin. Kyllä niin kuin itsellä kanssa sama, että paljon niin kuin on sitä touhua ja videoiden tekemistä ja kaikkia, niin pääsee taas niin kuin kesällä koittamaan sillä lailla omia siipiä, että taas duunaaloo sitä omaa juttua, että muutenhan nyt on, kun on kotona kuljetusliike, niin kuin ei velvollisuudeksi kyllä siinäkin paljon touhata, mutta se on rohkeutta, että lähtee koittamaan omia siipiä ja varsinkin kun Ville on tuollainen ammattitaito, niin ei muuta kuin vetoja. Sepä justiinsa. No se menee sitten sähköihin, mutta sehän on sitten itse asiassa tässä tulee Kaukonenkästi, nyt tehdään 3 jaksoa Berner ja Lasolin kanssa yhteistyötä ja sen jälkeen alkaakin American Car Show kautta Drift Worldin kanssa Aivan. 4 viikon yhteistyö, eli hyvällä aasinsillalla pompulla siihen, että teidän autohan on ensiesittelyssä sitten siellä. Joo, tai kyllä. sun kai se nyt on, Joo, mutta teidän porukan. Meidän sakin autoon, joo, kyllä. Kyllä siellä julkaistaan vähän niin kuin, tai samalla tyylillä kuin viime vuonna, että vedetään huppu niskasta ja aivan uusi liveri tulee ja nyt mulla alkaa vähän niin kuin se
se työ, mitä sä oot tehnyt monta vuotta, että se oman jutun niin kuin brändääminen, että, että viime vuonnahan ajettiin niin kuin Mad Crockin väreissä ja oli tää Missä vika Fighteri ja nämä jutut, mutta nyt rupeaa olemaan niin kuin Polyblock Motorsporttia ja siihen niin kuin, sitä ruvetaan nyt tuomaan niin kuin esille. Että. Joo, no sitä mä oon justi niin kuin miettinytkin ja pohtinut, että kun on ollut paljon, on ollut niin kuin Missä vikaa ja Paulia ja kaikkea sekaisin, niin nyt sitä vähän niin kuin silleesti yhtenäistetään. Ja tietenkin podcasti pysyy taustalla, mutta se on niin kuin sä oot keksinyt... vaikea nime, joo. Pauli V-logi, niin mä sanon aina. Sille niin kuin motorsportti, tai oothan sä sillä nimellä varmaan jokkista ajanut. Joo, kyllä. Joo, ja Legendsia, että sillä kumminkin sen 10 vuotta toiminut tuolla Polyblockilla, niin nyt tuo sen motorsportin siihen vielä vahvasti joukkoon ja brändää sitä, niin selkeentyy vähän niin kuin se brändihomma sitten. Tuleeko siihen joku hahmo? Sitä on tuumattu sitä hahmoa. Mä tiedän, joo, kyllä. Sä tiedät, kyllä. joo, mutta... Tai tiedän, että on niinku hahmo vaan. Joo, mutta täksi vuodeksi ainakaan ei tule todennäköisesti hahmoa. Onko se Raakateipin suunnittelema? On grafiikka. Joo, Lemmetin mikä suunnittelua ja tekee grafiikan. Noniin. Ja se tulee American Car Showhun, Drift Worldiin esille, ja sä oot siellä muissakin hommissa. Joo, siihen tulee tosiaan Missä vika live, ja sitten useampi ukko tulo siihen haastatteluun, muun muassa Kaukosen Ville. No niin, kyllä. Mä oon vapaaehtoisena. Vähän tämän lava-idean on sinne myynyt. Kyllä. Tai siis niin kuin en nyt myynyt, mutta ideoinut, ja sitten kysyi, kuka sitä voisi tehdä, niin mä sanoin, että soittakaa Paulille. Joo, se oli hieno homma, ja muutenkin on ollut kyllä niin kuin kiva nähdä se, että on välillä soiteltu niin kuin eri tapahtumista, että jos on ollut joku sellainen juttu, mikä sä et ole kerinnyt, niin kyllä. Mä oon sitten... Hei, tuliko joku rekrymessut Tuli, sulle? kyllä. Joo, tai se on vielä auki, mutta soitettiin sieltä ja me bondattiin sen sun vanhan tutun kanssa. Joo, vanha koulukaveri soitti, että kerkeisikö sä lähtee hoitaa, oliko he itse asiassa Ideaparkille? Joo, kyllä. Ideaparkille rekrytointimessut ja mä olin sitten, että no kiinnostaa ja päivämäärän kertoja. Mä en nyt muista, miksiköhän se oli niin, että mä en päässyt. En mäkään muista. Oliko se arkipäivä? Oli. Siinä oli joku stunt-showta tai jotain varmaan oli. Mutta joo, sitten, no ketä voisi olla? Mä sanoin, no kuka nyt tältä alueelta? Pauli tietenkin, että soittakaa Paulille. Että justi jossain me ollaan höpötelty sun ja Koskiniemen kanssa muutenkin, että ei tämä niinku, vaikka molemmat tekee podcastia, niin ei tässä niinku kannata olla millään lailla niinku riidoissa tai kilpailija. Että mielellään mä heitän sulle niinku tuollaisia työkeikkoja, että se auttaa taas sun hommaa ja lajia eteenpäin ja ihan kaikkea. Kyllä. Se on paljon helpompaa näin. Ja moni justiin ajattelee sitä, että kun on useampi YouTube-kanava ja tehdään vähän niinku samoista aiheista videoita, että ne kilpaileeko nämä, mutta sehän on niin, että kumminkin kun Ville tekee hyvän videon, jota katsotaan paljon, sinne menee väkeä sisään, niin meidän videot kumminkin aina suosittelee toisiaan. Se on totta. Niin, että se on niin kuin lumipallo, joka lähtee pyörimään ja se koko pallo vaan niin kuin isonee, että silloin jos joku pärjää, niin kaikki pärjää. Just näin. No mitä mä menen yleensä kronologisessa järjestyksessä, mutta mentiin muuten aika rajusti jo yli. Mentiin jo, mutta ei se haittaa. Yli. No tuosta podcastista piti höpötellä tietenkin, niin mistä se homma lähti? Podcastin idea lähti teillä. Kun sä olit viimeksi vieraana, niin et sä silloin vielä tehnyt. Sä olit tehnyt silloin YouTubea ja kaikkea muuta. Joo, lähti Aino Jäätelöstä. Aino Jäätelöstä? Joo. Mikäs Aino Jäätelö? Aino Jäätelö oli sellainen juttu, että me Koskiniemen kanssa puhuttiin puhelimessa ja siinä paljon mietittiin kaikkia erilaisia juttuja ja silloin vähän niin kuin tutustuttiin ja se tämän Legendsi-homman jälkeen, kun se niin molemmat oli myynyt autot pois ja oli vähän sellaista, niin kuin, että ei oikein tiennyt. Itse oli vähän niin kuin hakemista, että mikä tässä nyt niin nuoret, hait elämässä paikkaa. Hain elämässä paikkaa, kyllä. Tuntuu, että kyllä, että mä hain vieläkin, mutta oli sellaista, että mä hain niin kuin elämässä paikkaa, joo, se oli hyvin sanottu. Ja Koskiniemen kanssa puhuttiin puhelimessa, mä olin vasikkareissulla ja Koskiniemi oli menossa sitten hakemaan Aino Jäätelöä tuolta City Marketista, joka oli niin kuin alennusmyynnissä sitten. Ai, se oli plussakortilla. Okei. Nyt tehdään joku K-kaupalla on joku siis uusi
siis ei plussa, mutta joku sellainen, mä kävin hakemassa niin pojille ystävänpäivä suklaat, niin Marabu tuolla näkyy kameroiden takana, niin olisi saanut jollain appilla olisi saanut. Just. Mikä se on se K-ruoka-appi? Joo, joku niin onkin. Ja K-ruokasovellus. Siinä on sellainen, tää ei ole mitenkään K-ruoalle niin kuin mikään mainos. No mä teen itse asiassa K-Supermarket Piffin kanssa yhteistyötä. Niin, mutta teetkin, joo. No. Nykyään, koska K-Suvilahden mies muutti Piffiin. Isompaa kauppaa. Justi. Nyt on palvelutiski, mutta tulee, sanotaan vielä, että tulee Kaukonen Kuuskuuspihvi Mustasaaren Piffi. Kova. Mä oon aina halunnut sellaisen. Joo. Mutta K-Marketin sovellukseen. Kyllä. Sehän kerää niin kun sitä tietoa, että mitä sä ostat sieltä kaupasta. Niin, sehän niin kun kertoo sulle sitten, että mikä on ollut niin kun vuoden ostetuin tuote ja näin. Joo. Kuullut, ei ole kokemusta. Joo. Mutta joo. Anyways, niin asiaan. Niin siitä siellä on pirkka-olut. Niin, pirkka-laage. Et jos se menee kappaleittain, niin sehän voi aika nopeasti ollakin. Niin voikin olla, joo. Ethän sä, mitä tavaraa sä ostat, niin kuin jos sä vaikka vuoden aikana ostat niin kuin 5 keissiä kaljaa, niin sehän on niin kuin yli 100 tölkkiä, niin se on 120 tölkkiä, niin mitä tuotetta sä ostaisit 120 kappaletta vuodessa? Niin. En kyllä. Ei Aino jäätelö ainakaan. Energiajuoma. No se, hei, battery tai joku energiajuoma. Joo, Matt Croc. Ehkä sitä, kyllä. Joo. Ja niitä on paljon. Mutta joo, sehän haistelee sun niinku käyttäytymistä ja kaikkea. Niin ne kaikki meitä kuuntelee. Niin on. Mutta mä en vastannut itse asiassa siihen kysymykseen. Ei vastaa siihen, vaan mä katon tuolta vaan. Niin. Mulla ei ole nyt paperia, niin mä joudun aina välillä avaamaan puhelimen. Niin. Ja tehdään tästä tällainen aika vapaa-muotoinen. Tämä on erittäin vapaa-muotoinen ollut. niin. Luitko Iltalehdestä, kun siellä oli vapaa-muotoinen risteily ollut? Katoin, joo. Mutta sä et ollut. Ei, kun mä katsoin, että sä olit Viikin Kreissillä Emman kanssa. ei kun mä katsoin sen uutisen ja mä kysyin Emmalta, että onko tässä niinku sellainen juttu, kun se oli tosiaan niinku swingers, tällainen niinku parinvaihto juttu. Kyllä. Lukiko siinä, että pitääkö niinku vaihtolaite tuoda siis mukaan? Niin, vaihtokone, kyllä. Niin. Mutta yleensähän se on kuulemma, niin en mä tiedä, mutta kaverit on kertonut, että naiset saa mennä. Mutta yksi mies ei saa mennä. Okei. Näin kuulemma on. Joo. En mä tiedä, mutta on kerrottu vaan. Et ole ikään ollut tällaisella? No en oo. Mä oon sellainen vähän vanhoillinen kaveri näissä ajatusmaailmoissa. No itse on kyllä, ei ole kyllä kans ehkä niin. Ja en muista, oliko Ali Jahangiri vai joku sano, että kun hän nyt on tuolta vähän lämpöisestä maasta, missä on sitten, en mä tiedä onko heidän maassa, mutta siellä päin jossain on, että miehellä voi olla monta naista. Joo, niin monta vaimoa. Niin Ali Jahangiri muistaakseni jossain läpässä sanoi, että kun eihän nyt saa edes tätä yhtäkään kunnolla pidettyä tyytyväisenä, mitenkä hän voisi 4. Niinpä. Ehkä siellä on vaatimustaso pienempi. Ehkä. No mutta missä vika podcasti, mistä lähti? Aino jäätelöä päästi. Joo, Koskiniemi oli laitettu hakemaan Aino jäätelöä. Roosa oli sanonut, että tämä hakija ja K+-kortti oli jäänyt sitten kotiin ja se sitten rupesi niinku kertomaan, niinku heittämään tätä, että on aika niinku settiä tämä, että tulee tällaisia niinku haastavia tilanteita, että nyt on niinku jäänyt se kortti kotiin ja pitää se Aino jäätelö niinku hakia ja sitten niinku mietittiin sitä, että onko se nyt oikein, koska se oli vähän niin kuin Roosa laittanut Juha hakemaan sen takia, kun sen saa se alennuksen. Että voiko Juha nyt tehdä niin, että se hakee sillä täydellä hinnalla vaan ne? Niin joo, onko se niinku oikein? Ja sitten ruvettiin miettimään, että vitsi, että pitäisi kyllä olla niinku sellainen podcasti, mihin niinku kerrotaan niinku moottoriurheilusta ja mitä sen niinku ympärillä siellä niinku omassa elämässä niinku tapahtuu. Niin siitä tuli sitten mieleen, että no vitsi, että voitaisiin lähteä tekemään podcastia ja mulla oli ollut kauan vehkeet niinku odottamassa ja no sitten Koskiniemi, että no koska tehdään, että pitäisikö niinku tehdä joku demo ja mitenkä se nyt tekisi. Ja mä sanoin, että no mä oon 3 tunnin päästä kotona, että ammu ylihärmää, että tehdään eka jakso. Ja menikö se demona vai oliko se vaan heti, että tää on ei, eka jakso? Joo, tää oli eka jakso. Niin, ei, mitä sitä nyt turhaa tekemään. Joo, niin. Mutta se eka jakso oli sellainen, että siitä leikattiin pois 20 minuuttia, koska Koskiniemi kertoi siinä
sellaisen tarinan, mitä siinä ei voitu julkaista. Okei, voidaanko se julkaista Kaukonenkästissä? Tää on vähän vapaamielisempi. Niin, tää on vähän tällainen swingers-kästi. Tää on tällainen swingers-klubi. Niin. Villi-Iran klubi. Mistä mä tiedän noin muuten noin kaikki? En mä tiedä. Ja jos joku miettii, että miksi mulla on jo niin punaiset posket, niin mä oon pelannut simulaattoria, että ihan vissyn voimalla mennään, koska mullahan tulee sellainen, että jos mä juon yhdenkin kalja, niin se vetää heti naaman ihan tomaatiksi, mutta mähän olin siis sua vastas tuolla alhaalla, että mä saisin vähän viilen. Niin sä sanoit. Joo. Mihkähän jäätiin? Niin, siihen Koskiniemen tarinaan. Joo, Koskiniemi heitti siinä sellaiset seppolet, että ne jouduttiin kaikki leikata pois. Se lähti ihan henkseleistä. Onko sen jälkeen käynyt tällaista? Ei itse asiassa ole. Se oppi kerrasta. Joo, se oppi kerrasta. Mä sanoin Koskiniemelle, että me tehdään nyt sellaista podcastia, että tähän olisi kiva saada jotain yhteistyökumppaneita. Ja yksikään ei lähde mukaan, jos Koskiniemi kertoo sen poikuuden menetystarinan. Niin. No en mä tiedä. Toki ehkä motorsport... Mä tiedän. Ei voinut julkaista. Eikö se ollut niin kaunis tarina? Ei ollut kaunis tarina. Mut kyllä tuohon niinku joku... Ei nyt menaiset. Mikä on miesten menaiset? No katot vaan jotain, että mikä on niinku tukemassa Antti Holman juttuja. Tai jotain, tiiäksä. Nehän puhuu ihan suoraan kaiken. Niin puhuu, joo. Niin ketä siellä mainostaa, niin olisit pyytänyt. Niin. No mut nyt teillä on motorsportti ollut kuitenkin. Kyllä, joo. Tai ei ihan kokonaan. Ei oo, kyllä meillä on ollut monteratsastajaa ja mitäs muuta meillä on ollut? No kaiken suuntaisia erikoismiehiä, vähän motorsportti eri kentältä. Kyllä. Että kyllä se niinku paljon se moottoriurheilu ja niiden omien mielenkiinnon kohteiden ympärillä ollaan otettu. Ja... Aina tulee vähän parempia jaksojakin, kun on niinku se vieraskin on jollain lailla tuttu. Joo. Niinku, ja itsellä se mielenkiinto. Niinpä. Niin se on aina helpompaa. Mutta onko kaikki ollut tuttuja? No ei varmaan, kun te olette niinku kuitenkin, teitä on 2, niin ei välttämättä molemmille. Ei, joo, että aika paljon ollut justiin niin, että osa on tullut niinku Koskiniemeltä ja osa on tullut sitten multa. Ja sitten osa on ollut sellaisia, että ne on tullut vaan, että no vitsi, että ton voisi ottaa. Ja sitten ollaan lähdetty siitä tekemään, että meillä ei oikeastaan niinku ikään kauhean suunnitelmallista ollut se tekeminen, että ne on aika yleensä vaan otettu, että no joo, että otetaan nämä olisi potentiaalisia, ketä voisi tulla, ja sitten ollaan kysytty. Ja... Joo. Ja sama niin kuin itsellä. Joskus meni Jyväskylään kun Jylhän Jarkon nauhoitti. Joo. Niin mä olin iltaa 1 päivä ennemmin siellä. Niin mä päivällä laitoin, että ketä täältä Jyväskylän seudulta mun pitäisi ottaa. Sitten tuli heti muutama, että Roope Korhonen, rallikuski. Niin mä no perhana, mites Roope illaksi? Soitin Roope mediamies Antille, joka on tosta Laihialta. Joo. Niin mä sanoin, Roope illaksi haastattelu. Joo, eikö se hoidu, soitti. Joo, sinne vaan mene sinne. Vitsi, siellä oli leivät tehtynä kuule ja kaikki oli. Ja saatiin siitä tosi hyvä jaksokin. Ja Roope on ajanut hienosti. Hei itse asiassa Ruotsissa. Tykittelee 2 heti Sulperin perässä. Joo, miten Kalle? Mä en ole yhtään kattonutkaan. Kallella on vähän vaikea. No mä katsoin, että heti oli Iltalehdessä älyttömät Kalle-ongelmissa. Joo, ei oikein nyt maistu, sanotaan niin. Ei oikein hankkuu iske. Vähän ongelmia säädöissä. Joo. Mutta 26 sekuntia oli jäljessä. Just. Tämän niin päivä. Nyt taitaa viimeistä päivä. Joo. Niin. Joo. Mutta podcastia te olette tehnyt nyt, onko teillä ollut niinku kausia? No meillä on ollut, mä en oikein tiedä mitä se meidän kausi, kun mekin aloitettiin silloin niinku reipäs vuosi sitten, ja sitten oli ykkössiisoni, sitten vaihtui vuosi, ja sitten mä aloitin niinku 2-siisoni. Mutta nyt vaikka vuosi on nyt uudestaan vaihtunut, mä oon vieläkin siinä 2-siisoni. Mä en oikein tiedä, miten se menee. Teillä on ihan oma ajatusmaailma tässä, kuinka seasonit menee. Mutta te olette nyt tehnyt kerran viikkoa. No nyt ei... Joo, nyt ei ole tullut ihan kerran viikkoa ihan sattuneesta syystä, kun tässä on aika paljon kaikenlaista. Kaikenlaista brokkista. Niin, että vähän niin kuin ollaan koitettu joka toinen viikko ja sitten välillä niin, että tulee vaikka pari jaksoa. Että nyt sitten... Mitä siellä on nyt lukkoon lyöty? Onko jotain vai mennäänkö niin kuin äsken sanoit, että mennään vähän ilman suunnitelmaa? Koskilami Heikki, ralliukko, eskorttimies, niin Heikki on tullut seuraavaksi
Joo. meille vieraaksi. Se on sieltä teiltä päin. Heikki asuu Kuorilta, se on Jalasjärveltä kotoisin, mutta asuu Kuorilta tällä hetkellä. Niin, joo, juu, kyllä. Pohjanmaan miehiä. Kyllä, kova tykittelemään. On kyllä kova ukko. Ideaparkin kanssa olette tehnyt kans yhteistyötä. Joo. Te olette siellä nauhoitellut. Meidän jakso nauhoitettiin ja muitakin te olette Joo, ja paljon siellä Päkkärillä ollaan sitten nauhoiteltu siellä. silloin alusta lähtien. Ja nyt sitten Meeting Pointissa, kun sinne tuli sellaiset tilat. Tuli hyvät tilat. Joo, niin. Ihan super. Mikäs teillä on suunnitelma ton podcastin kanssa? Vai onko se sellaista, että tehdään kun on hauskaa ja siitä saa omanlaista näkyvyyttä. Joo. Ja vähän budjettia sieltä sun täältä siihenkin? Niin. Se on just niin, ja sellaisella niin kuin, että siitä ei tällä hetkellä, kun molemmilla on kumminkin niin monta eri juttua, mitä tehdään, että molemmat koittaa koko ajan siihen pyrkiä, että saadaan jaksoja niin kuin tehtyä näin, mutta kumminkin YouTube-kanavallekin tulee niin paljon sisältöä nyt kaikesta niin kuin muusta. Niin, kun teillä menee ne kaikki. Niin, kaikki menee samaan. Niin, kyllä. Niin, enkä mä oikein tiedä. Se olisi pitänyt silloin varmaan aluksi muuttaa niin, että olisi tullut kaikki missä vika sinne toiselle. Ei mutta kannata enää, että nyt antaa vaan mennä sinne. Niin, mutta taas sitten nytkin sinne tulee talonrakennusta ja lifting-auton rakennusta molempia sekaisin, että... No se on vähän sellainen, että joo, mutta sitten pitäisi olla niitä kanavia. Sitten sulla olisi missä vika, ja sitten sulla olisi motorsporttia, ja sitten Pauli rakentaa Paulin ja päiväkirja. Ja sitten joku vielä. Te menette huomenna raveihin. Joo, huomenna. Sieltä video? Sitten on Paulin ravikanava. Niin joo. Paulin Toto-veikkauskanava. Ja Kyllä. Te menette tsiikailee Nelly huuteli Korpikoski, että tulkaa pojat, kun Seinäjoella on joku isommat ravit. Niin. No Koskiniemi ei pääse raveihin, mutta okay. mä menen Emman kanssa ja mennään Rock Island Oy kautta Keslan niin kuin sellaiseen aitioon, että siellä on ruuat ja systeemit. Ja se oli aika hauska, kun Nelly sattumalta vielä laittoi sen niin kuin päivityksen, että tuleeko pojat. Ja mulla oli jo sovittu, että mä menen silloin sinne raveihin. Niin, joo. Mullehan on joku haaste siellä, mä en tiedä mikä se on. Okei. Mutta mä veikkaan, että se voi liittyä näihin systeemeihin. Okei. Joudutko mennä kommentoimaan En tiedä. Lähtöä? Mulla on sellainen hantsi. Sieltä tulee hevosella 8, Oskarin onni. Mikä sun hevosen nimi olisi? Se olisi Reiska. Reiska? Pelkkä Reiska vaan? Pelkkä Reiska. Okei. Niillä on ihan ihmeellisiä nimiä. Niin onkin, joo. Mähän tapasin siis pari kovaa ratsastajamiestä. Oi vitsi, kun mä nyt muistaisin. Mä en nyt muista nimiä. Siis Hannu Toivonen. Ei, kun se on se rallikuski. Mikä, tiedätkö näitä heppamiehiä? En tiedä. No sanotaan näin. Siis seuraan heitä. Hannu Toivola. Hannu. No kuitenkin. Niin, tapasin siis Jyväskylän ralleissa. Liimataisen Mika, tunnet kans. Mika ja muita. Ja sitten, olikohan Mika sanoi, että tossa olisi noita Suomen kovimpia hevosmiehiä. Että haastattele niitä. Ja tosiasiallisia kavereita. Mä sitten ajattelin siinä, no mähän haastattelen, niin mähän kutsuin heitä heppamiehiksi. Ja sitten Veera alkoi miettimään, että nämä on ihan oikeasti niin kuin aika kovia miehiä. Ja nehän oli siis ihan Suomen ykkösohjastajia. Niin mä tutustuin siinä raveihin ja he kutsuivat sitten mut kuninkuusraveihin, että kun vaan kerkee, niin laittaa koodia. Okei. Ja on IG-seurannassa, että seuraa poikin, mutta nyt en kyllä saa tällä hetkellä nimeä päähän kummankaan, mutta näkyy toki mun Jyväskylän ralli YouTube-videolla. Joo, se oli hauska. Mä haastattelen noin heppapojat. Ja sit katso paljonko pojat on niinku ratsastanut tuloja. Niin aika kovia kavereita oli, että hattu päästä vaan. Ja se on muutenkin, se on ihan oma taiteen lajinsa tuo niinku hevoshommat ja nuo, että kun niistä pystyy ostamaan niitä osuuksia ja kaikkia, niin se on mielenkiintoinen kenttä. Mun pitää nyt höpötä. Mä voin höpöttää, joo, mullahan muuten on niinku hevosiin on niinku, ja tuohon ravirata-hommahan niin on sillain niinku, mä oon bondannut näiden ravimiesten ja näiden kanssa. Kato, kun mä oon Legendsin sitä sodasarjaa, niin mä oon kiertänyt sitä samaa rinkiä niiden kanssa, mutta Legendsillä sitten. Niin. Mä yritän täältä katsoa sen nime. Kato vaan. Sen nime. Torvisen Hannu.
Okei. Oli, joo. En tunne miestä. Hannu Torvinen, joo, se on kuule kova kaveri Joo. ratsastamaan. Ja sitten, Shout out Hannu. joo, Hannulle vaan terveiset, jos kuuntelee. Ja sitten oli itse asiassa toinen mies. Mutta perhana siitä mulla ei nyt ollut Hannu, mä muistan, mutta ei ollut Hannu Mikkola, eikä Henri Toivonen ja mitään. Sekoititte. No nyt meni kyllä vanhat rallikuskit muuten sekaisin. Sitäkö sä nauroit? Vähän. Sä et vaan korjannut mua. En varmaan. Ai. Koska ostetaan oma hevonen? Kimppahevonen. Joku osuudet voisi joskus ostaa. Sitten kun me saadaan tää meidän homma tuottamaan sen Niin verran, joo, että meillä kyllä. nyt on edes vaikka niinku 100 Pystyis kuussa maksaa laittaa. itselle palkkaa, niin sitten sen jälkeen voisi miettiä. No mä pystyn jo maksamaan, mutta sanotaan näin, Joo. että en mä voi enää 100 laittaa hevoseen Ei, kuussa. kyllä. Kyllä se Joo. nilimitillä menee. Kyllä. Mutta se olisi, joo, sit ostetaan. Voidaan laittaa Reiskasen nimeksi. Laitetaan Haetaan Reiskasen. spermaa Hollannista. No, sieltä ja tehdään oikein superravuri. Mietin, ei meillä ole kesällä muuta aikaa, kun lähtee raveihin. Niin. Sinne vaan. Ehkä se on sitten kun me ollaan vähän vanhempia. Niin. Eläkkeellä. Niin. Joo, kyllä. 20 vuoden päästä sitten. Niin. Me kysytään Nellyltä, että mikä on hyvä heppu. Jep. Ja me voidaan ottaa siihen muita motorsporttihenkilöitä. Hei, Mälkösen Enni, sehän on ihan hevosnaisia. Ja sitten Hämäläisen Reetta, sehän on kans hevos. Ja Krissekin on. No joo. niin, meitä on jo 5 siinä. Me ollaan kyllä vähän näitten vierellä. Niin sellaisia, me ei niin paljon tiedetä meillä on ne hevosista. sijoittajat siihen. Me ollaan ne 2 lihavaa miestä taustalla. Kyllä. Ei tiedä, vaikka 20 vuoden päästä sä olisit vähän pyöreä. Niin, niinpä. Se voisi olla. Mutta mä oon kattonut aina Instagramista sun niinku ruokahommaa, niin sähän vedät aika paljon niinku kaikkia salaattia ja kaikkia. Joo, kato, tuolla näkyy taas jossain, ei onneksi ehkä kameralla näy mun eväsrasiat tuolla nurkassa. Kyllä pojat taas tänään naureskeli, kun mä tuossa kurkkua ja tomaattia ja muuta pilkoskelin jauhelihan sekaan. Että taas on alkanut uusi elämä. Ojajärven Topille sellainen pieni shoutoutti, että mulla on tällainen kaveri Topi. Ja Topi tekee muuten justiin noita jokkisvideoita ruvennut tekemään autorakennusta ja näitä. Niin Topin kanssa tänään juteltiin puhelimessa, niin se sanoi, että joo, että Kaukonen kävi siellä Jykän grillillä ja sanoi, että se otti niinku salaatin sieltä. Mutta Topi sanoi, että hänen mielestä sä otit niinku makkaraperunat. Ei, kyllä se salaatti. Oli salaatti. Joo. Topi sanoi, että se näytti makkaraperunalta. Sepääli. Joo, ei, kyllä se oli salaatti. Joo. Silloin oli se. Joo, ja olisiko ollut uusimmalla YouTube-video? Uusimmalla YouTube-video. Niin, muuten oli. Oli varmaan siitä on bonga. Joo, mutta oli tossa siis sellainen, kun mä vein moottori, ja sit mulla oli nälkä mennessä Alajärvelle, niin mä kävin hakemaan salaati, ja söin sen, kun tehtiin moottoria, ja sitten kun se meni vähän pitkään, niin sitten mä lähdin siitä ja kävin hakemaan vielä ruishampurilaisen kotimatkalle. Mutta se oli ruishamppari, niin sitä ei lasketa. Se oli terveellisempi, ja se ei ollut Kaukonen ruishamppari. Senkin mä oon kokeillut, mutta siinä on niin paljon bernaisen majoneesia. Mutta on mä tässä jo 7 kiloa, 8 kiloa. Kova. Pois. Kova. Mutta sehän nyt lähtee tällaisesta pojasta, vaan kun käy paskalla ja kusee pari kertaa. mutta kyllä niin kun, se näkyy susta. Se on niin kun heti niin kun freesimpi. Kyllä se vaikuttaa niin paljon se ruokavalio, että kyllä itse kanssa huomaa, jos mä syön niin kun vähemmän vehnää ja juon enemmän vettä, niin sekin vaikuttaa heti. Ja tulee itselle sellainen paljon kevyempi olo, että ne on ihan viksuja hommia. Joo, ja tässä niin kuin tallilla monesti unohtaa se juomisen, veden juomisen, että sitten niin kuin lapataan kahvia vaan. Niinpä. No nyt on kyllä, kun Simua on ajanut, niin täällähän näkyy aika monta näitä novelleja, vissyjä, kun näitä ei jostain syystä kesällä mennyt tarpeeksi, niin näitä sitten yrittää saada tässä pois. Näissähän päivämäärää. Näissä oli päivämäärä. Meinaatko, että vesi menee huonoksi? Joo, siis kyllä tällainen 16.1. Niin kyllä mä sanoin, että kyllä se kesäkuussa on vähän hapotonta. No on se niin vähän, mä yritän sen takia juoda niitä pois, vaikka vettä tulisi kraanasta, niin kuin äitini sanoi. Että mitä ruoan kanssa juoda? Vettä tulee kraanasta. Joo. Se oli sen vastaus. Se oli hänen vastaus. Joo. Mutta joo, podcastia kuitenkin teette niinku rennolla otteella. Rennolla otteella tällä hetkellä, joo. Ja kesäsin sitä ei kerkeä. Eipä sitä kerkeä. Eipä kuinkaan päin. Että kyllä mä uskon, että sitten jossakin vaiheessa tulee taas se, että ruvetaan painaa pois tiehensä niin kuin podcastia ja sellaista niin kuin enemmän. Mutta kyllähän niin kuin aina ne
nuo jutut menee vähän niin kuin se elämäntilanteen mukaan, että eihän sä kaikkea pysty tehdä yhtä aikaa. Kyllä. No mutta YouTube-seuraaja näkee taustalla, niin meikäläiselläkin on tällainen simulaattori, ja suuret kiitokset Vertasen Janille, Haanpää Henkalle, joka mun setupit tuossa sääteli. Henkka kävi paikalla säätämässä niitä, ja Janin rattisäädöt ja sitten muutama ongelma meillä oli, niin Jani ne ratkaisi, ja Janikolle Racingille kiitokset laitteista, niin sähän oot vannonnut sen nimeen, että siitä on paljon hyötyä. Kyllä siitä on paljon hyötyä, joo että sehän oli mulla niinku ensimmäinen ostos. Mä ostin simulaattorin, tai kun ruvettiin E30 rakentamaan, niin mä ostin ensimmäisenä simulaattori ja sitten rupesin ostamaan niinku rifting-autoon osia silloin, kun lähdin sitä hommaa katsomaan. Kyllä mä niinku silloin halusin, mä olin ainut Perämään Jessen simulaattorilla silloin. Aina kun tehtiin Seinällä podcastia, niin mentiin Jessen työ ja siellä ajelin sitä ja se oli mukavaa hommaa ja sitten tosiaan kun tuli se, että ostetaan riftingin-auto ja tuli se hommattua, niin sitten Koskiniemi sanoi, että kyllä jos sä meinaat niin kuin ekana vuotena pärjätä, niin ihan pakko. Pakko ruveta heti reenaamaan ja kaikkia pariajoja ja kaikkea, niin ostin kanssa sitten laitteet ja kyllä se on jeesannut ihan pirusti. Se on niin eri tekniikka tässä riftingissä, vaikka paljon muuten ajanut kilpaa, niin eri tekniikka tässä, niin kyllä se on avaintekijä siinä, jos haluaa riftingissä menestyä, niin pitää osata ajaa simulaattori. Kuinka paljon sä oot kerännyt ajamaan? Oliko mulla nyt joku 60-70 tuntia mun mielestä? Niin mullahan oli tuolla 83 tuntia. Niin 83 tuntia. Mutta sanotaan 3 tuntia ajoa ja 80 tuntia se oli kone käynnissä. Nyt se meni, siis mä en taju, kun nyt se on niin kuin lepotilassa. Mutta mä oon varmaan ajoin seinää ja oli, että haista vittu niin kuin koko koneelle, niin se varmaan jäi siihen pelitilaan. Niin se ei ole mennyt, sit mä oon ajatellut, että se menee lepotilaan ja lähtenyt alas ja jotakin, niin sit mä tuun 3-4 päivän päästä. Täällä se on käynnissä vieläkin. Siinä se on tyyli vieläkin seinässä. Että. Joo, pitää mennä pelistä pois, niin sitten se menee lepotilaan. Joo, niin se taitaa olla, nyt se on lepotilassa. Millaisella autolla sä oot siinä ajanut? Mä oon ajanut Koskiniemen E92, millä se on ajanut sitten FDCtä, ja sitä ollaan sitten vähän niin kuin aina vaihdettu vähän setuppia siihen ja sellaista, että on mulla omakin auto siinä E30 ja se on Röystores myynnissä, sen pystyy sieltä hankkia itselleen, että missä Vikafighteri on kans siinä, mutta kyllä niin kuin harjoitellut sillä 92, kun se rupesi silloin Perämäelläkin ajamaan, niin se tuntuu niin kuin hyvältä käteen ja se tuntuu niin kuin aidolta autolta, niin se on ollut sitten se, millä ollaan reenattu. Hei, mikä fighteri tulee nimeksi? Onko jo päätetty? En voi julkaista, en voi ottaa tähän kantaa. Hei, täällä oli joku kysymys, että muista, että poikien pitää tuoda jotain uutta sitten tänne, kun mä toin teille kaikkea niitä uusia juttuja. Siis salaisuuksia. Muistat sit. Mä tässä rupean heti vähän tuumaamaan. Mutta ehkä se oli tää ravihomma, mutta se vähän ehkä toi. Niin, joo. Mutta te ootte siis, tai sä oot miettinyt, että siihen tulee joku fighteri. Härmäfighter. se olisi aika kova. Mutta. Hei, nyt oli justiin Häijyt-elokuva, niin oli näitä sanontoja. Mä en ole nähnyt. Kauhavallahan järjestettiin niinku ennakkonäytös, että Kauhavalla ja sua ei kutsuttu TV:stä tuttu mies. Lakeuslife-mies. Ei lakeuslife-miestä ei sinne kutsuttu. Voi perkele. Kutsuttu. Mutta joo, meillähän on niinku ennakkonäytöksiä niinku siellä. Joo. Siellä, mutta en käynyt siellä. Mutta nyt tulee ensi viikon keskiviikkona muistaakseni. Mennäänkö mennä katsomaan? Joo, mä Veeralle ilmoitin, että ensi perjantaina on treffi-ilta, että mä oon Etelä-Suomessa, niin mennään katsomaan Häijyt. No niin, kova. Syömään. Sitä odottaa kyllä kovasti. Joo. Se on aika hyvänäköiset teaserit ollut ja muuta. Emma sen kävi katsomassa. Ai, se oli käynyt katsomassa. Joo, Emma oli katsomassa. Ennakkoon. Mutta joo, en tiedä oikein mikä fighteri sitä tulee, vai tuloako mikään fighteri, vai mitä siellä lukee. Siis ekaksi sä vastasit, että sä et voi kertoa, ja nyt sä alat miettimään, että sä et tiedä, tuleeko siitä mitään. En mä ota kantaa. En kommentoi. En kommentoi. Saa kyllä kommentteihin ehdottaa, että mikähän sopii. Heittäkää ihmeessä, hei. Joo. Mä heitin sulta tällaisen pienen täky, että tähän tulee paljon kommentteja. Niin on, se kyllä. Mutta mä ottaisin siis sieltä niinku häjyistä se joku, mutta sehän ei voi olla, että
olisit ollut silloin mies, niin olisit saanut persettä fighter. Niin kuin, ei se, mutta ristusfighter. Niin, joku tällainen. Mutta se menee vähän, ristusfighter, niin se menee vähän liikaa tuonne Keski-Pohjanmaalle. Niin, se voi olla ehkä. se voi olla, mutta se nähdään pääsiäisenä. Taberna-fighteri. Taverna? Mikä, onko teillä joku sellainen? Taberna on se Alahärmän kebappipaikka. Onko hyvä? En ole koskaan käynyt. On hyvä. Joo, hyvä. Noniin, hyvä. Pitää käydä joskus ja se on niinku siis se on kyläpaari, niinku siis paikallinen. Okei. Ei tule tabernafightteri, mutta liittyisi härmään. Rahalla tulee. Niin, rahalla tulee. Soittakaa. Ossi, ota yhteyttä. Soita Paulille. Joo. Ja Ossi, laita mulle viestiä, niin mä tuun testaamaan teidän parhaat kebabit. Hei! Sä oot nyt ajellut driftingiä. Joo. Nyt tulee paha kysymys. Mitä eroa on driftingissä ja jokkiksessa? Onko sä kattonut niitä autoja? No riippuu ei vaan, autosta. on jokkiksessakin hienoja autoja. Mitä tulee niinku mieleen niinku fiiliksessä tai varikossa tai tuleeko jotain niinku nopeasti mieleen? No ihan täysin kaksi eri niinku lajia. Että mitähän mä nyt siitä niinku sanoisin? Aika vaikea kysymys kyllä. No joo, tää on vähän, tää olisi pitänyt antaa ehkä niinku etukäteen. Ehkä, joo. Koko kilpailuformaatti on ihan erilainen. Jokkiksessa on tosi paljon se, että minkälaisella kalustolla sä tuut kisapaikalle, niin se merkkaa, se on niinku tosi isot roolit siinä, että kuinka sä pärjäät siinä. Niin jokkiksessa, kun sä katot niitä niinku kovimpia lähtöjä, niin siinä on varmaan se suurin ero, että siellä ihan oikeasti se auto merkkaa tosi paljon, tosi niin paljon. Jos me ajetaan niin kuin finaalia. Kyllä, joo. Niin sillä on merkitys. Driftingissä sitten taas mä väitän, että niin kuin 90% on kuitenkin se kuljettaja. On, että sulla voi olla sekulaatikko, mutta sä voit pärjätä niin kuin Väliniemiä jo SM3 niin kuin normit ZF:llä. Niin, kyllä. Et se niin kuin driftingissä se on helpompaa, siltä kalustolta ei vaadita niin paljon. Eikä driftingi vaadi periaatteessa sitä sekulaatikkoa. Ajatellaan vaikka Heinosen Lauria, joka vetää Tex Racingilla pois tiehensä, eikä ole mitään ongelmaa, että se ei niin kuin, mutta taas sitten jos jokkiksissa, jos sä vertaat, että ajaksa puolikaslaatikolla vai ajaksa täyskytkylaatikolla, niin se on niin kuin taas tosi Mikä on puolikaslaatikko? Puolikas on sellainen, että se on niin kuin, siinä on välivaihde 1, 2, 2 puolikas, 3. Et siinä on tehty niinku vaan välivaihde siihen, että se ei ole läpi välitetty. Joo. Että on niissä niin isoja eroavaisuuksia, että tosi vaikea niinku sanoa nyt lonkalta mitään, mutta toi nyt tulee ekana mieleen se, että se kalusto. Kyllä. Ja jokkisvarikoilla on paljon enemmän porukkaa, tai siis niinku tiimejä on paljon. Joo. Millainen fiilis siellä on? Hyvä fiilis, kaikki auttaa toisiaan ja kyllä se niinku on driftingissäkin niin, että ei siellä kukaan jää yksin, että kaikki, vaikka ajetaan kovasti kilpaa, niin ei halutaan, että se kaveri tulee sinne viivalle. Että. Kyllä. Ja jokkiksessa oli ainakin, katsojat oli ystävällisiä. Mä olin katsoa asfalttikunkua. Mä en ole tehnyt siitä siis video sen takia, että silloin kun mä haastattelin esimerkiksi sua ja Markusta, niin meidän vanhat DJI-mikit, niin pari milliä ei ollut se vastaanotin kiinni. Okei. Niin sehän ei nauhoittanut niillä langattomilla. Joo. No sit voit kuvitella jokkiskisassa, kun vedetään sitten tuolla... kuuluu taustalla. Ja kuulutukset on tosi kovalla. Ihana Marin ääni, toki ei siitä mitä, ja Teron ääni. Mutta siis haastattelusta ei kuulu mitään. Ei varmasti. Niin mun pitäisi tehdä, siis on sitä materiaalia niin, että mä voin tehdä siitä joku niinku 10 minuuttia. Ja voihan mä dupata sun. Mä muistelen, mitä Pauli kertoo. No tässä Pauli kertoo, että jokkis on ihan ykköslajeja. Ihan sellainen yliampuva, tiedätkö tehdä. Mutta joo, mulla oli Mikin kanssa silloin. Ja sitten siinä kuitenkin palkeissa näkyy, että se liikkuu näin. Mutta ei. Sellaista se välillä on. Niin se vaan on. Joo. Paljon kun tekee, niin kaikkea voi sattua. Niin vaan. Kyllä. Mutta joo, oli sanotaan näin, että ei tarvinnut kuivin suin olla. Ei varmasti, joo. Niinku, en tiedä mitenkään mulle, niinku, mulle tuli, että eikö sulla kalja, ota kaljaa, ja niinku ihan väkisin joutui juomaan muutama oluen. Ja asfalttikunkku, sehän on sellainen jokkisfestari, vähän niin kuin Pellon poikkinäintiajot, että siellä on kyllä niinku tunnelmaa, että kyllä kannattaa ihan
ihan turistiksikin lähtiessä. Pelloon pitää joskus lähteä. Mulla oli tukijana toi Pihkakoski. Aivan, just. Niin oli tuossa rallihommassa. Mä tapasin hänet tuolla Härmässä ja se sanoi, että tämä riftingi, niin tähän hän ei laita rahaa ja siinä joku oluet otettiin. Sitten kun mä ralliprojektina, niin tää on hyvä homma, tää on hyvä, tähän mä voin lähteä tukijaksi. Hyvä. Timolle terveisiä vaan. Joo. Niin, Niin Pello, sinne lähteä katselemaan. Nyt kun ja kyllähän teidän podcastissa höpöteltiin, että mun pitää mennä asfalttikukkuun ihan niinku katsomaan se, ajamaan, joo. Ja se niinku lauantai, niinku, sehän oli siihen niinku hirsibaari. Niin oli, joo. Että saa se niinku kaiken siitä. Kyllä. Nyt mä en käynyt hirsibaarissa ollenkaan. Joo. Mä olin sen verran selvinpäin, niin mä tiedän, että siellä on raju meininki. Joo, se on ja kova siellä paikka. haastetaan riftingimiestä sitten niinku jutuilla, niin se pitää olla itsellä 10 pohjilla ennen kuin sinne menee. Ja siellä ajetaan kaikista kovite. Niin on. Siellä on kaikista kovimmat on siellä kulmassa. Niin. Kyllä. Mutta oli mukava kyllä käydä pyörähtämässä. Kiitoksia vaan Vetelin UA. Joo, sieltä. Ja Vetelin UA, se on kova seura. Siellä on hyvä meininki ja valtava hienoja kisoja kyllä asfalttikunkut aina. Että. Kyllä. Mitkä sä ajoit nyt ekan vuoden driftingiä tosiaan, niin tuliko yllätyksen, sulle tuli pronssi? Hopea tuli, joo. Sä nousit hopealle viimeisen kisan voitolla. Joo. Miltä se eka vuosi tuntui? No silloin ajoin driftingiautolla niinku 2 viikkoa ennen Oulun kisaa ja ei oikein tiennyt, että mitä odottaa. Kyllähän se niinku oli tuut kisaan ja sä et yhtään tiedä, mitä se pitää tehdä. Ja kyllä niinku Koskiniemestä on ollut niin iso apu siinä hommassa, että ei ilman Koskiniemiä ei oltaisi kyllä metriäkään ajettu, että ja se nyt yllytti mut täysin tuohon hommahan. Mutta hyvältä on tuntunut ja kyllähän niinku driftingi nostaa niin päätänsä nyt ja se on niin kovassa suosiossa, että kyllä niinku tuntuu oikealta päätökseltä, että on lähtenyt niinku tähän hommaan ja haluan nyt tähän niinku satasella niinku panostaa ja semmoista. Mistä te Koskiniemen kanssa siis tutustuitte? Me tutustuttiin Legendsistä, eli sodasarjasta. Me järjestettiin Nisulan Juhan kanssa tällainen testipäivä, että missä saa tulla, mihin sä olit itse asiassa kanssa. Siellä Lillussa ajamassa. Joo, niin me Koskiniemen kanssa nähtiin ekaa kertaa siellä. Ja mä en ole edes niinku kuullut koko Koskiniemestä ennen niinku sitä settiä. Ja No sen jälkeen on kuullut. Joo, ja Nisula, että että se riftingimies sieltä Kauhajoelta tulee kans sinne ja Kaukonen. Ja että että se Koskiniemi on se, joka voitti Suomen mestaruuden sinä vuonna. Ja mä olin, että joo, että ok. Silloin niin riftingistä niin piitannut ja ihan eri ajatusmaailma oli koko lajista silloin. Ja siellä sitten Koskiniemi tuli tosiaan ajamaan mun Legendsillä ja sen jälkeen, mä en muista mistä me soiteltiin, niin Koskiniemi osti sitten Legendsin. Ja se osti seuraavana päivänä. Seuraavana päivänä se kävi täältä Vaasasta ostamassa. Joo. Ja oliko se nyt kun seuraava vuosi sitten, kun ajettiin niin kuin Legendsin sodasarjaa ja mä ajoin Jokkista ja niinhän se taisi olla joo. Ja sitten Koskiniemi tuli ajamaan mun Fiatilla yhden kisan. Sanoi, että vitsi, että hän voisi tulla koittaa ajaa vähän Jokkista. Ja joo. Siitä sitten tutustuttiin Koskiniemen kanssa. Okei. Ja se sai sut sitten houkuteltu. Mikä tää niinku oli, kun sä sanoit, että sulla ei ollut niinku ajatusta driftingistä, niin mitenkä se sai käännettyä sen pää? No se tuli se oli asiassa justiin silloin, kun tehtiin se eka missä vika niinku kästi, se siis jakso. Niin Koskiniemi siinä sanoi, että kyllä niinku hän lupaa, että sä tuut testaamaan seuraavana kesänä driftingiautoa. Että hän pitää niinku siitä huolta ja no itse asiassa sitten mentiin sinne Perämäijässelle ja vähän koitettiin ajaa simulaattoria ja tuli eri driftingikuskia siihen podcastiin vieraaksi ja sitten oli, että että kun tuli yhteistyökumppania siihen mukaan, että jotenkin niin kuin tehtäisiin, että mistähän nyt niin kuin tehtäisiin sisältöä ja voisi niin kuin tehdä jotain hauskaa ja kokeilla vähän jotakin. Ja sitten mä sanoin, että vitsi, että ostetaan niin kuin joku semmoinen niin kuin höntsä driftingiauto. Että mä kokeilen, että mitä se on. Joo.
Ja sitten Juha oli, että no voi vitsi, että kokeillaan vaan. Ja no, sitten ruvettiin katsomaan niinku Euroopasta, ympäri Eurooppaa, että minkälaisia drifting-autoja on tarjolla. Ja sitten Leepu, eli Kuikan Tomi sitten, että joo, että sitten kun hankitte auton, niin että tuot tänne, että hän restauroi sitten sen kuntoon ja laitetaan niinku kuntoon se. Joo. Se, että jos löydätte jonkun pyssyn. No sitten johonkin vaiheessa mulle tuli, että en mä kyllä jaksa ruveta niinku mitään höntsäämäänkään. Että kyllä mä haluan niinku heti ajaa koko kauden jotain kilpaa. heti syvämpään. Niin, että minkä takia mä nyt lähtisin niinku höntsäämään, että en mä ole mikään höntsäkuski, että mä haluan ajaa kilpaa. Kyllä. No sitten se Lehdon Tino ilmoitti, että se on toi E30 on myynnissä no mä tein sitten sitä kaupat ja ruvettiin sitä niinku suunnittelemaan, että no vitsi, että mä ajan jotain niinku kilpaa. Joo. Kilpaa sillä. Ja no siitä se lähti sitten kivi pyörimään ja se tuntuu, että se pyörii vieläkin se kivi. Sama kivi ja ottaa että, vauhtia vaan niin, koko ajan lisää. Koko ajan, että nyt rakennetaan E92 sitten ja pitäisi ajaa Pro-luokas. Että kyllä se niinku heti keväällä, kun ajoi sen ekan kisan, niin heti tuli sellainen, että joo, tää on nyt hienoa touhua. Ja muutenkin koko ajan niinku driftingin SM Pro 2-luokka oli niin hieno se Oulun kisa ja tuntui heti hyvältä. Ja tuntui just sellaiselta, että joo, Jokkis Fiatilla, kun mikä ei ajellut 10 vuotta, niin sillä ei tietää, mitä se on se tekeminen. Niin tuli sellainen, että haluaa niinku kehittää itteensä ja katsoa, että mihinkä pystyy. Kyllä. Pystyy, että. Ja olihan se huikea se kehityskaari, kun mä olin Oulussa juontamassa ja katsoin sitä. Sulla osui niinku vedot aina välillä ja sitten seuraava veto oli niinku 0 pistettä. Niin, kyllä. Ja sitten mä olin taas, sä olit ajamassa Lapualla SM, ja sitä mä en ollut kattoos. Ja sitten mä olin taas Harjavallassa kommentaattorina. Mä katsoin, aika huimaa kehityskaari siitä Oulusta. Että totta kai Oulusta tuli niitä väläytyksiä, jotka antoi sitä uskoa, ja mä tiesin, että tästä tulee, mutta sitten kuitenkin se varmuus Harjavallassa ja se varmuuden taso oli kova. Joo, ja kyllä mä uskon, että se suoritusvarmuus niin tulee siitä, että ei mua kauheasti jännitä, kun menee siihen kilpailutilanteeseen. Koska on kumminkin, silloin kun ajo aktiivisesti Jokkista, niin 25 kisaa vuodessa ja paljon lähtöjä, paljon toistoa. Niin, ja siinä ollaan koko ajan autoja ympärillä joka puolella, ettei pelota olla kaverin vierellä. Joo, niin on. Ja sitten tietää, mitä siinä vähän tehdään, vaikka ihan silleesti eri lajit, mutta kuitenkin. Kyllä, joo, ja sitten justiin se, että sä voit Jokkiksessa, jos sä teet ajovirheen, niin joku toinen tulee heti ohitte. Ja Jokkiksessa on aina kumminkin se 5-6 sun auton rinnalla siinä, ja sun pitää olla niistä nopea. Ja sitten taas jotenkin ehkä mentaalipuolella oli jotenkin niin, että driftingissä nyt on se yksi vieressä, ja sun pitää olla sitä aina parempi. Että on sillä jotenkin oli eri mentaliteetti. Ei tarvitse 5 vastaan tai 6 vastaan. Ei, sun pitää olla aina sitä yhtä parempi, ja aina jos on sitä toista parempi, niin sitten pääsee aika korkealle, että sellaista opettelua se oli tää kausi, ja se toi hyvän tuloksen, ja sitä samaa työtä jatketaan jalat maassa ensi vuonna. Mitä siellä tehdään tosiaan nyt uutta autoa, sitä voi seurata YouTubessa. Joo. Mutta oliko SM Pro ilmoittautunut? Joo, SM Pro on ilmoittautunut. Siellä nähdään. No niin, siellä oli Instagram-seuraaja kysy. Joo, SM Proota ajelen niin. Kesällä, ja kyllä koko sarja ajetaan, ja koetaan teitä haastaa siellä kovasti. Lähdekö Chicago Driftiin katsomaan vai Joo, ajamaan? mä oon spotterina, mä oon Koskiniemelle siellä. Se siellä. Sinne, joo, kyllä. Joo, että mä oon kans sitäkin haluan, että mä olin Koskiniemiä jo Missä Vika Fighterilla, niin Koskiniemellä olin siellä spotterina. Pesämäellä. Joo, ja Lapualla ja Chicago. Niin joo. Ei kun mä itse ajoin Pesämällä, mä ajoin itse silloin. Siellä sä ajot itse, joo. Sehän on eka pro-kisa oli silloin. Miltä se semisliksi tuntui? Hyvältä. Paljon parempi kuin tuollainen kuusiluisti. Kyllä. Onhan se paljon mukavampi rengas, että eihän mä nyt ole kuin Westlakeillä ajanut, mutta kyllä se tuntuu, se on tarkempi rengas.
pientä sellaista niin sanottua katurengassyndroomaa oli kyllä niin kuin havaittavissa Ahvenistolla, että justiin niin kuin se pidon muutos ja se, että sun pitää luottaa enemmän niin kuin siihen renkaaseen, että kun tullaan alamäkeä alas, niin että sä voit oikeasti niin kuin venyttää ja pitää kaasua pohjas. Ja koska jos sä tulet kaasupohjas katurenkaalla, niin se luistaa, sä nostat kaasulta, se luistaa vieläkin, mutta slicksillä se suoristuu niin kuin heti. Ja sitten kun on radalla ajanut muut ja paremmalla renkaalla, niin siinä on kumminkin sitä niin ekstremeä siinä niin kuin radan pinnassa, että siinä pitää tiettyjä lainalaisuuksia siinä semipyörässä, mutta eikö niihinkin opi sitten, kun vaan tulee toista. Milläs pyörällä meinaat ajaa? Vai onko tehnyt mitään päätöksiä? Ei. Se katsotaan sitten. Mitä maailmalla on tarjolla. Niin, varmaan keväällä. Vestillä. Niin. Se on ainakin tuttu tossa. Niin, että kyllä. Ja muutenkin tämä vuosi on semmoinen niin kuin rakennetaan ja kehitytään ja opetellaan, että totta kai niin kuin pistänyt kovat tavoitteet ensi vuodelle heti, kun on kova peli, mutta tässä on kumminkin... Mitkä tavoitteet on? Mitalli. No niin, toi on joo. Kova, mutta niin se pitää olla. Joo. Niin se pitää olla. Mutta ainakin nyt se, että pääsisi niinku kärkikymmenikköön ja sellaisia hyviä väläytyksiksiä. Niin, mutta kyllä. totta kai mä nyt haluan niinku heti mitallista. Koska... On niitä muitakin onnistunut siinä. Ei se Ootas nyt Heinonen muistaakseni on ainakin tehnyt niin, että se on ottanut Pro 2 2016 ja olisiko ottanut 2017 jo pronssia sitten Prosta tai jotenkin. Näin, niin kyllä se mahdollista on. Kyllä, mutta jalat maas silti ja koittaa tulla niin kuin parhaaksi siinä, mitä tekee ja saada itsestään se paras suoritus. Niin katsotaan, mihin se riittää. Ja nyt panostetaan driftingiin. Sä et meinaa jokkista ajaa vai meinaatko Enpä jotain? Oikeastaan. Mulla on pari-kolme autoa on siinä, mutta kyllä niin kuin tällä hetkellä 100% driftingiin ja katsotaan mitä tapahtuu. No se riftingistä, tai voi sitä tulla tuolla myöhemminkin vielä mutta talo, tupa. Sä sitten ajattelit, että pykästään nyt tosta tollanen yksi pro-riftingin auto Kuikan kanssa ja sitten ajetaan sitä, mutta sitten talo tyhjästä. Joo. Tai no ei edes tyhjästä, kun eka pitää purkaa. Niin, kyllä. Ja puitakin kaataa. Joo. Että se on ollut aina itsellä haaveena se, että haluaa niinku rakentaa omakotitalon ja sitten siihen niinku tilat, mihin saa ruuvata niitä omia vehkeitä. Ja tällaiset justiin, mitkä jutut sulla täällä on. Nämä on mahtavat jutut, saat tulla tänne tekemään näitä sun juttuja, niin se on ollut kanssa aina niin kuin omana haaveena, ja tuossa syksyllä tuli sitten tuosta Anttilan kylästä, mistä on kotoisin, niin 2-3 kilometrin päässä niin mun kototalosta. Alahärmästä. Joo, niin, Alahärmästä. Mutta kuuluuko se Kauhavaa? Joo, kuuluu Alahärmästä. Mutta se, mä huomasin toi ilme. Ei kuulu. No, ei se kuulu. Kyllä Alahärmä on oma. Kyllä. Oma kuningaskunta. Ymmärrän. Niin. Joo, tuli tosiaan tontti siitä etuoveen pärähti myyntiin ja olihan se niinku heti, että no vitsi, että kyllä tää pitää tehdä tarjous ja se jäi kätehenkin siitä ja no sitten mä aluksi ajattelin, että no rauhaksensa, että nyt on kaikenlaista. Niin antaa tontin olla. Se oli hauska, kun se oli siitä seuraavana päivänä tuli tontti myytiin, kun oltiin aloitettu 92. Joo, se tuli asiassa. Mitenkä olisi käynyt? Ai miten? Jos tontti olisi tullut myyntiin 2 päivää ennen. Sanoiko se, että se tuli nyt päivän jälkeen? Joo, päivän jälkeen. Niin, jos se olisi tullut ihan samalla lailla. Niin, ei olisi siirtynyt se riftingin homma. Se olisi ollut. Kyllä, mutta silloin mä tosiaan tuumasin, että no joo, että siinä on hyvä, että nyt on tontti valmiina, että katsellaan sitten jossain vaiheessa sinne. Ja... No ei mitään, sitten niin kuin rupesi tuumaamaan sitä, että koska se nyt olisi sitten, jos mä en niin kuin nyt rupea sitä tekemään. Niin kuin mä tiedän itsekin nuo hommat, että ei tää tuu rauhoittumaan tästä, nämä kilpana jo hommat, vaan että Vasta alkuun päästy. Niin, vasta alkuun päästy, että ruvetaanpa vaan katsomaan heti tätä tupahommaa pois tiehensä, että kyllä kaikki siinä järjestyy, että niin. Se on mitä sille kuuluu nyt? Sieltä vähän puita on kaadettu. Joo, viime viikonloppuna kävi toissa viikonloppuna kävi mettäkone siellä
ja puut lähti ja itse asiassa sunnuntaina pitäisi vetää Jonsenin saappaat jalkahan ja mennä raivaamaan risuja sieltä pikkusen pois. Ja tuossa avoitteerilla kuukauden päästä pitäisi ton vapaa-valokunnan tulla polttamaan ne rakennukset pois. Ne tulee harjoittelemaan sitten. No niin, mahtavaa. Treenaamaan. Ja siitä saadaan video. Siitä saadaan vähän kontenttia. Kyllä. Että kyllähän tuosta saadaan monenmoista sisältöä kans tehtyä niinku YouTubeen, mutta on se mukavaa ja kyllä niinku sellaiset tavoitteet oli sitten jouluksi kotiin, että se olisi niinku ensi jouluksi olisi valmis. No hyvä, että sä otit ton ensi jouluksi, koska jouluksi kotiin kuulosti vaan Finnairilta, mutta ei tiedä miksikä jouluksi. Niin kyllä. Jouluksi, nämä on näitä legendaarisia vapuks ajoon. Joo, niin. Joo, ja kyllä eihän sitä nytkään tiedä, että miksikä jouluksi se on. Niin, mutta sä sanoit ensi. Joo, kyllä ensi jouluksi. Heti ensi jouluksi. Joo. Mitä tallieka, Tallieka, joo, ja mä uskon, katsotaan sitten millainen pläntti ja talo oli. Minkälainen. Niin, no joo, ei kyllä ne tulee niinku siihen yhtä aikaa tehdä niitä, mutta olisi hyvä, kun saisi sen tallin siihen, niin pystyy niitä jotain juttuja varmaan tehdä siihen taloon sitten siellä tallissa, että on vähän niin no suojas. Joo, totta. Se on niinku tällä hetkellä suunnitelma. Kuinka paljon, onko se joku taloprojekti tai paketti? Tällä hetkellä itse asiassa justiin teen niin kuin talokauppaa ja kilpailutan sitä eri talo. Siinä on hirveä homma. Aivan jäätävä homma. Ja sitten pitää niinku miettiä, että no toi lupaa ja toi lupaa ja sitten toi on 10 kalliimpi. Minkä takia se on 10 kalliimpi? Niin, kyllä. Aivan järkyttävä homma. Aivan jäätävä setti. Ei musta olisi. Ei, mä voin sanoa, musta ei olisi heti käsi pystyy. Kommentoikaa YouTubeen, että kenestä muusta ei olisi. Ei monesta olisi. Joo, on siinä omat jutut. Mutta taas on se niinku kiva, kun sä voit ottaa, kun sä oot piirtänyt sen pohjan, niin sitten sä saat siitä niinku 5D-talomallin. Että sä pääset kävelemään sinne sun talon sisälle ja sä näet kaikkea, että tällä hetkellä justiin meillä on 5D-mallinnukset on tehty ja meillä on niinku se talo on suunniteltu ja tosiaan sitten kysellään tarjouksia. Että mulle elämässä olisi helpompi vaan ostaa joku valmis, koska mulle ei varmaan, kun tuossa taustalla on toi simulaattori, mulle ei välillä riitä hermo senkäänkaan, niin sitten mun pitäisi päättää jotakin mun kämppään. Niin tää halli oli ok, kun mä päätin, että minkä kokoisen mä tästä haluan ja mitkä värit. Ja mä oon itse maalannut, sen muuten näkeekin sitten muuten pohjissa jossain. Mä oon onneksi saanut muuten niin paljon seinille kaikkea, että ne ei näy niin pahasti. Koska mä ajattelin, että sehän on ihan niinku ajan tuhlausta laittaa pohjamaali. Joo. Ihan koska mä voin sitten laittaa niinku vaan suoraan värin päälle. Joo. No, kyllä se jossain tuolla pinkissä huomaa. No ei se nyt pahasti, no tuolta jostain vähän näkyy. Hyvältä näyttää. Niin, ja tuolla, mutta joo. Ensi kerralla vedän pohjamaali. Joo. Niin, mutta itse paljon maalasin. No melkein oli mulla joku apuna, mutta mä täällä maalailin kattoa. Onko sussa muuten niinku raksaukon vikaa? Joo, tosi. Sanotaan, että musta on enemmän sellaista Fab Five Markon vikaa. Okay. Inno Marko. Okay. Niin, no sä oot sen verran nuorempi, että mä en tiedä muistaakseni Inno Marko, mutta Markolla on vähän. Aivan, niin tiedän mä Marko. Kyllä, mä nyt Paanasen Markon kyllä, tiedän. kaikki Bonia Paanasen Marko. Kyllä. niin musta on enemmän sellaista. Joo. Että ei Markokaan itse tehnyt mitään. Se päätti vaan mitenkä se niitä taloja fiksaili. Niin musta on enemmän niinku sellaista, että mä heti päätin tässäkin, että niinku mitkä värit mä haluan tänne. Ja. Mut sitten itse kuitenkin tuolla niinku maalauksen hoidin, mutta kyllä se jotenkin on sellaista, en mä tiedä. Se on, jotenkin ei se keskittyminen aina riitä välillä siihenkään. Että kun sä vedät telalla ylös alas. Se pohja, mä huomasin, että näihin olisi pitänyt vetää noihin kipsilevy. Noihin seiniin olisi pitänyt, mutta ei se sitten, mä oon laittanut kaikkea koristeita. Joo, ja hyvältähän täällä näyttää. Ei se mihkään näy. Et enemmän mä oon sellainen, että mä tykkään niinku päättää ja suunnitella ja niinku sitä rataa. Sä piirrät vähän sä maalaat isommalla pensselillä kuin muut. Niin. Kyllä, joo. Mulla on päässä aina visio ja sitten mä Lasselle sanon, että tällainen. Joo. Jaha. Ja kyllähän se on niinku justiin niin, että kerää niitä oikeita ihmisiä siihen ympärille ja tekee
itse niitä, missä on hyvä, niin Mm. se kannattaa tehdä. Mä oon ollut tänään tsuppari, koska mä oon kova kaveri ajamaan autoa, niin mä oon tänään ajanut. Mä kävin hakemaan tänään, Lasse sanoi, että 15 tuumasia, niin noita sisäkumeja. Kato, piikkipyöriä. Joo. Niin piti saada sitten vähän liian leveälle vanteelle. Ja mä sitten siinä katoin, että puuilossa on 15 kertaa 6 kertaa 5. Joo. No mä mietin, että 15. No 15 tuumainen kertaa niin 6. Eli 6 tuumainen. Että no eihän se mitään, sehän menee siihen hyvin. Mä kävin hakemassa ja mä sitten tulin tuohon ja kerroin pojille retesti, että nämä oli kottikärrypuolella nämä renkaat. Ja pojat oli, että okei. No kun ei ollut autopuolella, että Joo. varmaan niin kuin kaikki sisäkummit on vaan samassa paikassa, kottikärryosastolla. No sit mä avasin ekan. Sehän ilmoitetaan kottikärryissä joku, että 15 ulkomitta ja sisämitta 6. Sitten mä katsoin, kun se reikä on tällainen 6-tuumainen. Eikö tää vähän venys? Ei Ville, ei se venys. Sitten mä sanoin, vittu mulla on nyt niin nälkä. Meni tunteisiin, marssi ylös syömään ja sanoi, että mä katson vähän aikaa rallia ja lähden uudestaan. Sitten mä lähdin metsästämään Vianorilta, löysin yhden. Sitten mä menin Euromasterille, ei löytynyt yhtään. Ja sitten IKH:lla, niin on verkkokaupassa, mutta ei ole sitten tuossa Tahvalla ei ollut. No, ei siinä mitään. Sitten mä soitin, että meillä on yhdessä vanteessa tuolla, että alkakaa irrottamaan. Niin nyt meillä on justiin 2 sisäkummia, kun sitten 2 räjähti kyllä päälle. Joo. Mä sitten monesti on tällaisia tsupparia, ettei tarvitse noitten käyttää aikaa siihen kaupassa suhailuun, niin mä varmaan taas huomenna jotain metsästelen tuolta kaupoista. Joo, kyllä kaikkia tarvitaan. Joo, kyllä. Joo, ja se tulee aina vähän parempi auto, kuin ei itse siihen koske. Niin se on. Siihen autoon luottaa huomattavasti paremmin ja enemmän siinä vaiheessa. Niin. Joo. Sepä. Mutta jouluksi kotia ja mitäs sitä kuvataan YouTubeen sitten koko ajan. Joo. Sä oot saanut siihen, mä kattelin, että ihan hyvin niinku uudenlaisia yhteistyöhommia kanssa. Joo, kyllä, että aika paljon siitä niinku talonrakennuskentältä, joka on aikamoinen villi länsi kyllä. Kyllä, että ottiko yhteyttä vai ootko itse otettu? On ottanut itse yhteyttä ja on kyllä paljon niinku tullutkin ehdotuksia. Että kyllähän se huomaa, niinku, että tällä hetkellä tosi vähän rakennetaan, koska tosi moni ottaa yhteyttä ja kyllähän ne niinku, osa on välillä, että ne ei niinku, välttämättä niinku, hiffaa, niinku, kuinka niinku, tehdään kaupallista juttua, että tulee, että no joo, että voitaisiin tehdä yhteistyötä, että saat 5% alennuksen. Niin joo, tämä perinteinen. Niin, tämä perinteinen. Että, mutta on sieltä tullut tosi niinku, sellaisia hyviäkin juttuja ja varsinkin justiin niinku, etsinyt niitä, mitkä voi niinku, jeesata tosi paljon, jolla on niinku, tietoa ja on tehnyt ja tällaisia niinku, oikeita ihmisiä siihen niinku, ympärille, niin tosi hyviä kontakteja on kyllä. Joo, siitä on niinku tosi iso apu. Kyllä. Joo, noita yhteistöitä on kaikenlaisia. Niitä on niin, tosi kaikki. Mulle yksi ehdotti tosta paikallinen ravintola, että jos mä antaisin heille 25 pandalippistä, niin ne vois käyttää niitä niinku töissä. Ja sitten me saatais käydä syömässä siellä. Okei. Sitten mä olin, no joo, ei paska idea hei, että aina kun ollaan tässä poikien kanssa, niin aina käydään syömässä. Joo. Mutta ei se oli loppujen lopuksi niin, että 2 kertaa maksimissaan 6 henkilöä. Et niinku, mä olisin saanut 25 lippiksellä niin joku 12 lounasta. Okei. No 12 lounasta kertaa 10 on 120 ja 25 lippistä, jos senkin laskee vaikka sisäosto 10, niin ei nyt ollut ihan niin hyvä. Ei, mutta ehdotti kumminkin. No, ei huono, mutta jäi nyt vielä piippuun se diili. Mutta joo, kyllä niitä varmaan tuolla puolella on kanssa kaikenlaisia. Ja justiin voi joku firma olla vaikka niin, että ne että sanoo, että no joo, että tee heille yksi Instagram-postaus, että saat 50. Joo. Joskus mä oon törmännyt tällaisia, mä oon, että no ei se ihan niinku sillain niin mene, että hinta on tää ja sitten on ollut, että no, että miten se voi olla hinta niinku tommonen, jos se on kumminkin sulta niin pieni juttu, että sä vaan laitat sen kuvan sinne. Niin, kyllä. Niin sitten mä oon vähän aina koittanut kertoa, että no, että se on vähän niinku pienon virittäjä, että aika paljon pitänyt reenata sitä ja niinku tehdä työtä se eteen, että pystyy hoitamaan niinku sen homman. Ja Sepä. Se on niinku haalittu se seuraaja kunta ja niinku 50 niitä saisi sit myydä niinku ihan koko ajan. Ja sit se
sitten se olisi myös se, että sit sitä mainostaisi niitä ja sitten se ei niitä seuraajia sitten sen jälkeen kiinnosta, kun liikaa siellä mainostaa. Ei, se on näin. Niin, ei missään nimessä. Mutta Sara Sieppi laittaa yhden Marimekko-kuvan, niin se saa 5 tonnia. Onko näin? Siis jotain, nehän on ihan älyttömiä. Joo. Mutta Marimekko siellä voi ottaa muuhunkin yhteyttä. mutta sulla puuttuu 0 perästä. Niin puuttuu, joo. Tai riittääkö? Katsotaanko? Katsotaan ihan... Vai pitää olla 2-0? Mä katson ihan mielenkiintoista, että Pauli, sulla on seuraajia IG:ssä 13 300 ja Sara Siepillä on 13 000. No joo, kyllä 233 000. Miksi mä seurannut Sara Sieppiä? Nyt mä seuraan Sara Sieppiä. 233 000. Se on aika paljon. Se on aika paljon, joo. Se on kyllä aika huima määrä. Mitä minkälaista riftingi-kontenttia pitäisi tehdä, että sä saisit noin paljon seuraa? En usko, että riittää. Ei. No Sara Sieppi ajamassa riftingiä. Niin kyllä, se, mutta vähän vähemmän päällä. No, upea nainen ja hieno bisneksen tehnyt, ei mitään Sara Siepiltä todellakaan pois. Kyllä. Ihailen, ei sekään ole ihan tyhjästä tullut. Ei, paljon on Paljon on tehnyt, mutta ei me, sori Pauli, me ei päästä kyllä kumpikaan tollaisiin lukemaan. Ei me päästä. Me voidaan vaan ihailla. Mutta vähän niin kuin aasinsiltana tästä niin kuin tuo homma, niin mä haluaisin esittää sulle kysymyksen, että onko se ikinä niin kuin ajatellut, että rupesit tekemään niin kuin englanniksi sisältöä? Joo, mä tuossa eilen kun katsoin, kun Tuukka Kauppista haastateltiin, niin se oli aika kova rallisetti. Oliko? Niin mä muistin, että joskus Jaakko Parkkali ja Atte Salminenhan teki englanniksi sellaisen, haastatteli toisiaan. Joo. Niin mä joskus kysyin, että tuleeko Pöntinen munkaan tekemään puoli tuntia englanniksi. Niin Juhahan joskus lupasi. Okei. Niin mun pitäisi kysyä uudestaan. Missä Juha on sitten? Mitä? Onko Juha tullut? Tänne. Niin kuin siis tekemään se haastattelu? Ei siis, en mäkään ole siis kysynyt sen jälkeen, vaan se oli sellainen. Mutta siis sehän voisi olla ennen kautta, että kysellään toisiltamme englanniksi, että what you think about this season, ja Juha painaa siihen ja sitten heittää sieltä tulemaan. Siitä voisi tulla kyllä aika naurettava jakso. Tulisi kova. Tulisi. Toi businessmies Mikko sanoi, että siihen pitää ottaa vielä Jylhän Jarkko mukaan. Että siellä on kuulemma ihan takuvarma kanssa englannin kieli. Kyllä. Minä Jarkko, Juha ja Kauppisen Tuukka. Kyllä. Tuukalle terveisiä vaan. Tai Tuukan managerille, että tuppa niin tekemään. Mutta ei englanti, ei. Joskus mä tein huumorilla IG-storeja, tein englanniksi, kun Engblumin Sebastiani teki englanniksi. Okay. Well, hello everybody, ja niin kuin heitti tällaista. Niin mä sitten parodioin Sebua, hyvää ystäväni, niin painoin englanniksi kanssa sellaisia minuutistoreja. Mutta se on vähän niin kuin, jos haluaa, mä uskon, että YouTubessa on vähän niin kuin driftingin homman kanssa, ja niin, että no joo, koko ajan tulee niin kuin uusia ihmisiä, jotka rupeaa niin kuin seuraamaan driftingiä, ja sitä kautta niin kuin se mahdollinen yleisö kasvaa koko ajan, niin kuin mitä meidän sisällöt niin kuin on. Kyllä. Mutta pakko se johonkin vaiheessa tulla se raja vastaan, että ei vaan ole niin kuin, ei ole vaan enempää. No ei hätää. Viimeksi höpöteltiin Rebelwerksistä. Niin, höpöteltiin, joo. Meillä ei ole mitään hätää vielä. Ei tarvi englanniksi Pauli alkaa tekemään. Meiltä puuttuu Rebelwerksiinkin verrattuna 0 taas niin, perästä. se on ihan totta, joo. Siis ei silloin ollut sellaisia määriä. Hei, kun nauhoitettiin. Siitä ei ole kauaa. Joo, me nauhoitettiin, missä vika kästi, niin silloin niitä katsoi, niin kuin, me ihailtiin, kun katsoi 120 000. Nythän se paukattaa 150 tonnia päivää. Tervehdys! Onko sä kattonut niinku Rebelwerksin sitä niinku, sen vanhoja videoita ja mitä se on niinku välillä niinku tehnyt siellä? Et se on en niinku ole niitä vanhempia kattonut. Et mä uskon, että sillä ukolla on vähän niinku enemmänkin ajatusta siinä kuin se, että no joo, että painetaan nyt vähän kontsaa sieltä ja täältä. Silloin on suunnitelmallisuutta siinä. Mutta se on hahmo. Se on hahmo. Mä oon nyt kattonut muutamia jaksoja, niin se puhumisen tulva on niinku usko. Mä voin puhua niinku tässä, mutta se on niin vitun tylsää kuunneltavaa, kun mä puhun. Mutta kun se painaa niitä, niinku, mä en tiedä mistä ne tulee. Siis jos Haapamäen Henkka on hieno puhuja, niin Rebelwerksihän menee siis niinku potenssi 10. Siis
Mä niin kuin jotenkin mä ihailen sitä. Ja siellä tulee justiin Haapamäelläkin ne kielikuvat ja kaikki, ja se on niin viihdyttävää, mutta tää niinku, tää Karvanaama ampuu kaiken aivan yli. Aivan käsittämättömästi. Toki ei kaikki tykkää myöskään siitä, mutta kun lukuja katsoo, niin aika moni niin, tykkää. Kyllä. Joo, ja ei kaikki voi tykätä kaikista. Ei. Ja kyllähän niinku, just jos rupeat katsoa Rebelvexin videota, niin ei tule oikein sellaista tilannetta, että no joo, että pitäisikö nyt klikata pois tästä videosta, koska siihen jää jotenkin aina on se, että mitä tapahtuu seuraavaksi. No mitä tässä nyt seuraavaksi? Ja se on niinku milloin hyvin haisulia käynnistetään ja milloin tehdään mitäkin. niin. Siitäkin se on niinku, joku voisi ajatella, että niinku auton starttaaminenkin, se on vitun tylsää. Mut se saa jotenkin siitä niinku, niillä muutamalla sanalla ja lauseella niin mielenkiintoisen siitä, että lähteekö tämä Pemari käyntiin. Niinpä. Se ei ole niin kuin minä ja sinä mennään, no niin, katsotaan, lähteekö tämä Pemari käyntiin. Vaan se heittää niin kuin siihen 5 lausetta ja joku puoli vitsiä ja niin kuin tingel, tangel, töngel. Ja joo. Se on niin kuin koko ajan se jatkuu ja se on niin kuin mielenkiintoista. Koska me tekemään jakson Rebelverksin? Hiase. Rebelverksin Hiasehan, sehän oli jossain huudatuksessa. Joo. Mutta no, oli suunnitelmissa tuossa Rovaniemen reissulla, mutta se ei osunut siihen aikatauluun ja sitten hänhän oli sairaalassa just edellisellä viikolla. Ja katsotaan, nyt on silleesti juteltu, että kun tuli Etelä-Suomeen päin tai vähän tänne lähemmäksi, edes 200 kilometriä, niin kuin se ei niinku, mistä se oli? Se on Taivalkosken iso jalka. Niin onkin jo. niin, sanotaan, että moni paikka muuten osuu reitille. Niin Taivalkoski ei välttis. Joensuukin osuu perkele jotenkin reitille. Kun menee Tohmajärvelle. No joo, sielläkin. Joo. Mutta niinku, ei se ei osu. Taivalkoski ei sitten osu millekään reitille. Mä katsoin sitä, että jos Rovaniemellä, niin aika kova hakuammunta olisi ollut sekin, mutta kyllä me Rebelverksin kanssa ehdottomasti vedetään jakso. Ootko kattonut Maunon videoita? Mauno kikkailee. Hei, Mauno paino pari konttia tossa ja lähti YouTube sitten nousuun rajusti. Joo, niin paino joo, ja muutenkin kyllä niin kuin menee Rebelverksin niin sanottuja jalanjälkiä, että kyllä Mauno kanssa pikkusen kikkailee ja painaa näyttökertaa. On kyllä nousussa. Joo, Mauno on omalaatuinen. Mauno tulee Chicago Driftiin. Ajamaan? Ei nyt millään pahalla, mutta en mä nyt usko, että ajamaan. Mutta eikö Mauno heittänyt jotain, että eihän se ole muuta kuin tulla... Mauno menee suoraan SM Proon. Niin, että tulla muuta kuin pyyhkäsemään vaan. Joo niin, oli se joku tällainen. Pyyhkiä pois ja ottaa pytyt. Joo, pytyt pyörimästä suoraan SM Proon. Sen verran tietenkin seuraajille, ketä ei tiedä, niin SM Prohon pitää hakea. Joo. Jopa Henri Haanpää, joka istui ja sääti mun laitteita, niin joutui hakemaan paikkaa. Joo. Niin ennen pääsi kyllä ihan vaan menemällä. Mähän pääsin muuta kuin menemällä. Mikä? Minne? SM Pro. Niin täksi vuodeksi? Niin. No on siellä nyt yksi mitalli taustalla. Niin. Maunolla nyt ei ole vielä mitalleita. Joo. Niin, mutta Maunokin tekee YouTubeen, joo. Mä oon miettinyt, että kuinka monta videoa voi tehdä niin yhdestä kontista. 2. Joo. Ja niin kuin pysymällä niin, että jengi katsoo perkeleesti. Mutta siihen pitää ottaa Pasi Viheraho sitten mukaan. Oliko Pasi Viheraho siinä? Eikö se ole kattonut niin paljon Maunoa? En ole kattonut niin paljon. Pasi Viheraho oli kylässä. Okei. Joo, dyykkaamassa. Oliko se dyykkaamassa Pasi Viheraho? Siis oliko se nyt vielä niin, että... Me ollaan Pasin kanssa vanhoja tuttuja. No te olette vanhoja tubestaroja. Kato Tupen silloin alkuaikoina oli niin, että oli joku viikko, niin mun YouTube-kanava oli katsotuin niin kuin suomalainen YouTube-kanava. Niin kuin niitä sun skeittivideoita? Ei, kun mun tupetusvideoita. Mä katsoin, oli tällainen lifestyle-tubettaja. Niin Pasi Vihreä oli 2, niin mä oon vetänyt kerran pataan Pasi Vihreähoa. Niin siis lukemissa? Niin, 1 viikon aikana. Tekeeköhän Pasi vielä? En tiedä. Mutta on hahmo. On hahmo. Mutta Pasi teki siis mun mielestä Paulille jotain ruokaa. Oliko se dyykannut jostain ne ruuat? Ja Paulille... Pasi väänti Paulille pasta carbonara.
Kylmin niska. Ai. Joo, Paulille pasta carbonara. Maunolle. Maunolle teki jotain Huomaa, ruokaa. että Kello on. joo. Kello on 21.22 perjantai-iltana. Niin Pasi dyykkas. Sanotaan nyt näin, välttämättä ei tarina ihan mennyt näin, mutta käykää katsoa Mauno kikkailee videolta. Niin Pasi dyykkas siis jotain ruokaa. Ja valmisti Maunolle, ja Maunolla tuli massumöökö, niin kuin Immu sanoi. näin se mun mielestä oli. Ja menikö Maunokin sitten repelveriksi? Jalanjäljissä sairaalassa. Ai niin joo, se voi olla, että se otti Mauno Massumöökö. Mauno kikkailee Pasi Viheraho. Dyykataan Pasin kanssa. Herkku Jerkku El Pasi. Joo, kato, täällä on kyllä 2 kuukautta sitten El Pasin Viherahon kanssa. Ja muistaakseni Massumöökö tuli kyllä. Mauno, jos kuuntelet, tai joku Maunon seuraaja, oli sitäkin 50 000 katsonut, niin kommentoikaa alle. heti sen alle, missä kysytään Paulin fighterille nimeä, niin heti. Tiedätkö jo, nyt olikin hyvä, mä olin justiin jotain kysynyt mun edellisellä videolla, ja sitten joku oli vastannut jotain. Mä että mihinkä tää liittyy? No sä kysyit videolla. Niin ja. Ei voi aina muistaa. Mutta me heitetään shoutoutit sinne. Maunolle ja Rebelverikselle ja Pasi Viheraholle. Kyllä, ja Massumöökölle. Massumöökölle ja tolle Niilolle. Niilovaksi kakkoselle. Siis parasta viihdettä hän on sellainen niin kuin kakkospäivän aamu. Pikkusen väsyneenä hörpit lisää lonkeroa siinä ja katot Niilon parhaat. Takuu varmaan repeilyä niin kuin ihan koko ajan. On kovaa kontenttia. Ja miettikää, hyvä yleisö siellä luurien päässä, niin Pauli on tehnyt YouTubea siis niin kauan kuin Niilot ja Pasi Viherahot ja oliko muita? Joku Miisas tai jotain? Oliko joku Marko Ripeirs ainakin kans? Marko Ripeirs? Niin, joku tämmönen. Korjasko se siis jotain? Ei, Ripeirs. se joi kaljaa mun mielestä. Ai Marko Boy? Ei se ollut se perkele, se mikä avasti. Ei, kyllä Marko Poiki oli silloin, se oli kuvioissa silloin ja Topikissa ja systeemit. Tofikissa, tiedätkö Topikissa? Ei, sitä mä se oli Marko Poikissa. Ai Marko Poikissa, okei. Se kiivisi puuhun ja se uutisille siellä. Se on niin kuin mun naapurissa sellainen hullu kissanainen. Se taluttaa se kissa aina ja sitten kun se kissa meni puuhun, niin se oli näin. Tää on kyllä niin vapaa-mietinen. Tää on vapaa. Tää on niin, on. Nyt katsotaan Marko Ripeirsiä. Varaa samalla ensi vuoteen sinne Viking Raceille matka. Marko Ripers. Hei seuraavan Marko Repairs. Aivan tiukkaa setti. Mä menen ihan kohta kotiin, mä laitan verralle, että laitan lihapullat uuniin ja aletaan katsomaan. No Marko Ripeirs on tuossa Pasi Viherahon videolla ja 102 000 kertaa. No niin, ei huono. Katsottu. Treffi. Joo, mutta Marko Ripeirs oli yksi hahmo silloin aikanansa. Ja meillä oli niinku Tampereella, silloin oli ensimmäinen tupemiitti. Ja siellä oli niinku sitten nämä kovat niinku starpat. Silloin niinku kaikki ja se veti monta tuhatta ihmistä sinne ja siitä oli joka paikassa Iltalehdissä kaikissa oli jutut, että nämä on nyt niitä tubettajia. Tuli niinku tää Suomen ensimmäinen tubettaja-aalto silloin. Hei, missä on mennyt nyt Pauli vituikset? Roni Päkki ja muut pelailee jääkiekkoa ja sua ei ole kutsuttu. En tiedä. Jokkis ja peltoautot varmaan. Niin, olisin pysynyt vaan siellä, niin sä olisit Roni Päkin. Ja, moi, mä oon Niko, mä oon Santtu pelaamassa. Jep. Ja 11 000 teiniä kirkuu katsomassa. Niin. Ei huono. Ei, siis ei kun todellakaan. kummityttähän oli katsomassa siis jotain Ellaa ja Helmiä. Joo. Joo, niin piti jonottaa siis 2 tuntia, että sai ottaa yhteiskuva. Oho. Oli kato niin paljon. Mutta siis mä joskus tutkin tyttöjä vähän tarkemmin, niin toisellahan oli IG:ssä kaikkea stringipeppukuvia. Okei. No sillä, onko ne tumma ja vaalea? Vai onko molemmat tummia? No mutta toisella oli kuitenkin. Okei. Niin tällaiset on mun kummitytön idoleita.
Okay. Ja sitten Eno kuulemma kiroilee liikaa. Mutta mulla ei ole onneksi stringejä jalassa. Onpa hyvä. Ai. Hei, seuraavan osion tarjoaa Halliksi. Halliksihan on Kokkolassa PVC-halleja rakentava firma ja todella paljon rallissa yhteistyössä ja nykyään riftingissä ja tekee tuollaisia PVC-halleja, missä voi olla sitten autokauppaa tai varastoja tai mitä vaan. Ja Pöytälaakson Juhan kanssa me luvattiin, että Chrisille voidaan tehdä vaikka maneesi. Ja Halliksihan tekee niin kuin isoja kokonaisuuksia, Kyllä. Että esimerkiksi jos sä ajattelet, että jotakin autotallia ja tällaista, niin Halliksi ei ehkä tähän ole se oikea kumppani, vaan mun mielestä oli niin kuin... Jos sä teet ison halli. Niin, jos sä teet plus 304, oli mun mielestä se, mitä he tekee. Eli sellainen, mikä Paulille tulee. Joo, kyllä. Tässä osiossa kuitenkin kysytään, että millaisessa hallissa tai tallissa vieras tekee, ja me ollaan ehkä tämä käyty läpi, en muista kakkoskaudella, mutta puhutaan siitä uudesta. Puhutaan vaan, joo. Mitä suunnitelmia uuteen talliin? Minkä kokoinen? Sä sanoit joskus, että se on ihan neutraali 354. Joo, en mä ihan ehkä niin sanonut. Mutta joku plus 104, mihinkä saisi niinku pari autoa ja sitten justiin tällainen samanlainen niinku parvi. Et se on niinku tällä hetkellä niinku ajatukset. Saisi justiin niin kuin sulla on, että mertsit johonkin omaan paikkaan, että ne ei ole kotona nurkisia. Muovisissa otraksilaatikoissa, eikö mitä noin. Mutta semmoinen kumminkin, että semmoinen perusfiksu, ettei lähdetä mitään hurjastelemaan. Kyllä. Sellainen, ja mikä lattia, joku väri pitää laittaa lattia. Soitat lattiapinnotte.fi. Niin noille Tikkiselle ja kumppanille, niin, joo. Kyllä, Tikki. Tikkisen, mikäs tää nyt poika, kumpi ajaa ralli? Tomi. Tomi, joo. Ja sitten, eikös Niko ole toinen pelipoka? Mutta olihan se nyt niin, Tomi ajaa rallia. Tomi ajaa rallia, joo. Molemmat on ajanut Jokkista ja Legendsia ja joo, kaikkea. Mukavia on, ja isä on tosi mukava. Kyllä. Sieltä saisi kyllä aika hyvää väriä. Joo. Soitelkaa. Mäkin voin. Soita suoraan joo, ei kyllä joku tommonen, ja muutenkin toi on miellyttävä, tollainen tasainen niin värikäs lattia, niin se on näyttö pitää puhtaa. Kyllä. Mutta muistakaa, että jos tarvitsette yli 304-neliöisiä halleja, niin Halliksilta löytyy. Kyllä. Ja kun sä tarvit niille kaikille sun jokkisautoille, niin siinä alkaa sitten tarvimaan. Nyt sä jätät niitä sinne porukoitten hallille. Joo. Ne ei kotia tuu. Onko Emma sanonut, että noi ei sitten tähän pihan tuu? Ei Emman Emman kanssa jutellut vielä sitä aiemmin. Mä odotin, kun toi lause alkoi noin. Ei Emma. Niin mä ajattelin, että sä sanoit, että ei Emma, ei se niin tarkkaan noista. Mutta ei ole vielä neuvoteltu. Ei ollut siitä vielä mitä tuodaan pihaan. Joo. Kauheasti morkkaa. Mä sanoin sitä jo käsijarruksi ja nyt mä. Niin, Emma Raukka. Niin, Emma Raukka. No kyllä vähän, kyllä teis kestämistä on. Joo. Kyllä se vielä on ainakin mulle hymyillyt, kun ollaan nähty. On joo, ja sähän olet Emman ihan niinku favorittejä. No niin, mahtavaa. Kaikista kuuluttajista ja kaikista, niin se on aina kun molemmissa Oulussa ja Harjavallassa, niin Emma oli aina, se Ville puhuu niin mukavasti aina susta, että kyllä se on niin mukava mies. No niin, kiitoksia. Ei Emma pääsekään kuuntelemaan nyt, kun mä oon Pro 2 ja FDS. Niin onkin, joo. No, voidaan höpötellä varikolla. Mutta ehkä mä tuun ajaa joku FDS. Niin joo. Nivalaa mä oon vähän niin kuin ajatellut, jos sinne hakisi villiä. Kyllä. Noniin, siellä siis. Hei, mikä on tulevaisuuden tavoitteet? Ajaa hyvin. Ja ajaa hyvin. Ajaa hyvin. Kyllä. Ja mikä sulla on riftingissä ajatusmaailma? Ajaa hyvin ja meinasitko ajaa sitä niin kuin kauankin? Kyllä, kyllä mulla on niin kuin aika sillain niin kuin korkeat tavoitteet, että nyt tämä vuosi on rakentamisen vuosi. Nyt rakennetaan niin kuin kunnon auto ja opetellaan lisää ja kehitytään niin paljon vaan kuin mahdollista ja koetaan imeä lajista ja ajamisesta niin paljon vaan kuin tietoa ja taitoa ja ajatellaan jo totta kai vähän sitä 26 vuotta, että tämä on kumminkin aina kun tekee uuden auton, niin se on, että sen saa säätöihin ja kaikkea, niin siihen ovat juttunsa, mutta kyllä mulla niinku on tosi kovat tavoitteet kyllä niinku driftingissä, että jossakin vaiheessa
pystyisi lähteä johonkin ulkomaillekin ajamaan, mutta niin. Ajaa hyvin. Noni. Hei, tämän jakson ja monta muuta jaksoa mahdollistaa Berneri ja Lasoli. Lasolin slogani menee tien näyttäjä, ja muistaakseni Pauli oli kyllä sellaisessa jaksossa, missä ei ollut vielä Lasoli. Silloin pöydällä oli vain Nokian Panimon tuotteita. Niin olikin tuotteita. Panimon tuotteita, kyllä maisteltiin niitä kyllä. siinä. Niin tien näyttäjä, niin tässä osuudessa on kysytty yleensä, kuka tai mikä on Pauli Laakson tien näyttäjälle esikuva? Lasol-tiedoitus tiellä liikkujille. Käyttövalmis Lasol Terva. Nyt kätevässä pussipakkauksessa. Tulee mitä tulee, Lasol pesee lasi kirkkaaksi. Suomalainen Lasol. Tien näyttäjä. Onko sellaista elämässä ylipäätänsä tai julkisuuden henkilöitä tai muita? Voi vitsi, kun oli hyvä kysymys. Kyllähän se niin kuin, jos ajatellaan jotakin yrittämistä, niin se voi olla joku kova yrittäjä, joka on niin. Jallis vai Jari Sarasvuo? Mä heittäisin tähän sellaisen kuin Edgar Skrökeris. Kebabmies. Kebappimies. Noniin. Kebappimies on lopuksi aika kova ukko. Onko ikään kuullut tätä kebappimiehen niinku tarinaa? No en, anna tulla Joo. nyt se. Kebappimies oli tosiaan Frozen Ringillä, mihinkä nyt ollaan itse asiassa menossa tänäkin Hei, keväänä. mennään Joo. muuten huhtikuun eka viikonloppu. Kyllä, Saariselkä. Jos olette siellä, ei nyt ole virallisesti yleisötapahtuma, mutta mikäli olette maisemista tai haluatte lähteä, niin sinne saa tulla katsomaan. Varmasti kyllä. saa tulla katsomaan, niin tulkaa Frozen Ringille Saariselälle, niin siellä näette paljon motorsport-tähtiä. Kyllä. Niin Edgar Skrökeriksen kanssa juteltiin kuule siellä, ja mä kysyin Edgarsilta... Pikku vodkapäissä, myönnä. No Edgars otti vähän jaloviinaa siinä, ja mentiin eteenpäin. Oliko suolakurkkuja muuten? Suolakurkkuja. Ne olivat siinä hotellin edessä. Oliko? Vodka ja suolakurkku. Okei, tämän mä missasin tässä. Okei, joo. Niin Edgars, mä kysyin Edgarsilta, että mikä tää kebappijuttu on. Niin sanoit, joo, että hän oli mä en ihan muista, menikö se tasan tarkkaan näin, mutta niinku pääpiirteitä. Hän oli niinku, että mä kysyin, että onko tää niinku sun porukoiden, tai onko se tullut sieltä, ja se oli, että ei, että hän nuorena miehenä meni niinku johonkin kebappipaikkaan niinku töihin, ja lähti niinku kehittää omaa sitten grilliä ja tällaista, ja siitä sitten vuosien aikana siitä on rakentunut eikös hän Latviasta ollut? Joo. Latviasta, niin iso brändi, että se on isoin kebappibrändi Latvias ja Latvian isoin Pepsin myyjä. Se kertoo niinku aika paljon sitä niinku kokonaisuutta. Että justiin tällaisia ukkoja, jotka on saanut sitä omasta niinku intohimosta ja sitä mielenkiinnon kohteesta niinku rakennettua tällaisen jonkun niinku ison jutun ja menestynyt siinä, että kyllä Edgarsin voi heittää tähän. Heitetään, kyllä. Ja tulee Saariselälle ja oli tulos... Chicago Drift. Chicago toukokuun alussa. Edgarsin oli hauskaa, kun mä kysyin siltä, että onko käynyt niinku saunassa ikinä? Kysyin Edgarsilta ja Edgarsin rupesi nauraa räkättämään ja kysyi multa, että luuleeko, että hän asuu jossain Afrikassa? Että kyllä heilläkin on saunoja. Se oli hauska kohta, oli vaan silloin. Mutta mehän vietiin tämä jenkkikuski Rome Carpentier, vietiin saunaa. Aivan, okei. Ja se oli silloin muistaakseni, olisiko se ollut torstaina jo. Niin vietiin saunomaan ja se oli, että tää on niinku, tässä on kivet ja tuolla on sähköä ja sitten heitetään vettä. No. Yes. Ja se lähti meidän kanssa saunomaan. No Rintasen Jussi sitten heitti vähän isommalla kädellä vettä ja meitsillä alkoi jo vähän olla sellainen tukala olo siellä nurkassa, mutta mä että en mä voi lähteä, jos tämä ensikertalainen on tossa. Ja kyllä se onneksi lähti ennen mua siitä, että ei tapahtunut Kaukosen Timoja. Tiedätkö se, kun venäläinen ja suomalainen meni saunaan? No, ei nyt sanota loppuun. Ei mä tiedän. Mutta tiedät, kuinka se meni. Joo. Niin meille ei käynyt kuitenkaan sillä lailla. Terva on todella hyvän tuoksunen, mutta Pauli, minkä tuoksun tekisit Lasolille?
Mikähän se voisi olla? Tosi vaikea kyllä yhtäkkiä sanoa. Sanotaan mansikkajogurtti. Ei huono, Ei. ei huono. Se Olisi kova. se olisi aika maukas. Special. Hei, seuraavana mennään Kaukonen Cast Instagram-seuraaja kysyy, Kaukonen 66. Joo. Näitä oli paljon. Paljon? On todella paljon, mutta nyt tehän on käynyt sillä lailla, että siis IGhan on niin muuttunut, että kun sä laitat kysymysboksin, niin ennen sä pystyt mennä katsomaan niitä kysymysbokseja jälkikäteen. Okei. Nykyään ei voi. Kato, mä näytän sulle tästä. Siis saamme ne kaivettua, Joo. mutta tossa on toi kysymys. Joo. Niin se kysymysboksi siis katoo täältä. Hei! Shadam, ne tuli siihen! Mä yritin viimeksi, ei toiminut jonkun jaksossa. Ja sitten tuossa soffalla. Mä yritin katsoa näitä etukäteen. Ne ei toiminut. Mutta Magic Hand some-spesialisti Pauli Laakso tuli ja nyt toimii. No niin. Eli Kaukonen 66 Instagram-seuraajat saa kysyä ja myöskin saa kysyä YouTubessa Kaukonen 66 kanavan niin Kultapanda-ryhmäläiset. Ne on kyllä ollut vähän laiskoja kysymään, mutta katsotaan muuten, onko tullut. Kysypäs sit Ville Juhalta ja Paulilta, että laittaako ne yleensä simpakkaa pullan päälle. Tää on jossain ennenkin välillä. kysytty tää simpakka. Mikä Välillä se simpakka nyt on? Se on välillä on hyvä laittaa simpakkaa vähän pullan päälle. Mikä on simpakka? Se on sellainen juttu, mitä välillä niinku kuuluu laittaa pullan päälle. Mutta vielä ei myönnetä, mikä se on. Mä en osaa ottaa tähän kantaa, mutta se on tärkeää. Välillä pitää laittaa. No perhana. Mika Hakala kysyy, vieläkö ehtii, onko Juhalla Viinikan autosta taulu tallessa? Osaatko sä vastata? En osaa vastata nyt Juhan puolesta. Todennäköisesti ei, koska Juha on aina hyvä hukkaamaan kaikki. No niin. Mutta sitten mennään näihin täältä. Täällä oli paljon kysymyksiä Koskiniemelle, että saako ravintolassa polttaa tupakkaa? Onko sä ollut samalla reissulla? On ollut. No niin, nyt pitää. Ei saa polttaa. Onko Juha siis Kalajoen dyynissä kokeillut? Ja palauteko tuli? Heitetään Juha bussin alle, Juha näyttäällä. Kyllä, joo. Mutta oltaisiin kysytty kuitenkin. Siinä voi olla, että siinä oli joku tällainen, että ei saa polttaa kyllä sisällä. No joo. Kumpi voittaa? Runki Pettersson vai reppukopterimies? Reppukopterimies. Mikä on reppukopterimies? Reppukopterimies on semmoinen ukko, että kun sulla hajoaa niinku auto vaikka niinku jokkiskisoissa, tai oot ihan missä vaan kisoissa, niin sitten niitä ukkoja rupeaa tulemaan niinku joka paikasta, ja ne laittaa sen vehkeen sulle kuntoon. Oli se mihin paskaskunnossa vaan. Niin ne tulee niinku sellaisilla reppukoptereilla. Niin joo. Ne tulee niin äkkiä paikalle, ne painaa reppukoptereilla. Mutta ei sentään ihan kattokassinen. Ei kattokassinen, silloin joo. se on pieni. Uskon, että muutenkin se kattokassinen on sellainen kohtuu veteläoloinen äijä. Että se on kyllä en kyllä laittaisi niinku. Se lusmuili kaikesta. Joo, ei ole kyllä nokanajohtaja se ukko. Ei. Pauli, mikä on paras vetoauto? Miksi on juuri Hiese? Tää on Ransit-mies. Mä oon Ransitti-mies. Lektika. Kyllä se Ylvään Ransiitin tunnistaa viimeksi, kun mä ohitin sut niin Kuopio-Siilijärvi motorilla. Ei millään ollut se kärry, ei ollut syy, vaan se Ransiitti loisti siinä kärryn edessä. Kyllä, joo. Ja Ransiitillakin edetään SM-sarjaa pois tie. Mikä on Paulin suurin salaisuus? Suurin salaisuus? Se on salaisuus. Eihän sitä voi kertoa. Eikö se ole joku biisi? Eli ei voi kertoa. Ei voi kertoa. Kuuluttaja Ylläsjärvi kysyy, tekeekö Paksi Paavo tänä keväänä comebackin? Kyllä. Elikkä Turisti Paavo. Turisti Paavo, se on niinku. Siis nehän on parhaimmat haalarit ja Star Arctic Hotelli haalarit. Mulla oli toppavaatteet mukana, kaikki tyylikkäät laskettelukamat, mutta mä dikkasin vaan olla se haalari päällä. Se on jotenkin niin aitoa. Ja sitten kun on se kypärin naks, niin siitä tulee sellainen vetofiilis. Ja linssi aivan huurussa se visiiri, kun kelkkailtiin. Ei tiennyt, pitääkö auki vai kiinni. Kyllä. Se oli raju, mutta tekee comebackin Star Arcticin haalareissa. Montako miestä oli varrea nostamassa ojasta? Tämä on Koskiniemelle.
Joo. Koskiniemen Varre ollut. Eli selviää seuraavassa Selviää, jaksossa. kyllä. Tai tulevaisuudessa. Sun pitää nyt löytää, kun sä löysit se paikan, mikä ne jää jemmahan. Kyllä. Lasse Hirvi kysyy. Mikä on viimeisin IG-riili, minkä Juha ja Pauli on lähettänyt ja kenelle? Lähetteleekö te aina IG-riilsejä? Aivan valtavan paljon. Ja niihin yleensä aina liittyy. Sä lähetit mulle niinku- äsken vaan WhatsAppissa. niin. Se on se hauska video. Oli sellainen. Siinä oli sellainen konflikti oli tuolla jossain Varmaan helsinkiläisessä ostoskeskuksessa. ja mä uskon, että se oli 2 vartijaa ja 1 alastomia. Kyllä, se Joo. on aina hauskaa. Niin pitää että mikä se on se? Minkä oot viimeksi? Joo, hei! On tämmönen, tuli ihan justiin samoin leipiä. Koskiniemi lähetti jotakin muuta, mutta me ei mennä nyt siihen, vaan on tällaisia The Povlab, eli tässä on niinku sellaisia videoita, mitkä on tehnyt niinku tekoälyllä, ja ne niinku näyttää, että mitä on ollut esimerkiksi niinku silloin, kun on ollut joku tämmöinen niinku sairaus maailmassa 1600-luvulla, ja ne on niinku simuloitu tähän, että nämä on niinku hauskoja videoita, näitä Koskiniemen kanssa välillä ne speksataan. Noni. Niin sellainen on ollut viimeksi, joo. Aina... Ja sitten Koskiniemi on lähettänyt tällaisen kuvan, mihin on dekkaristi Kale Puonti. On lähettänyt hänen, niin täällä on ollut seurahaku-ilmoitus. Mä luen sen nyt tähän. Joo, lue vaan, joo. Eron masentama 58-vuotias mies plus koira, joka ei ole masentunut. Etsin pirtsakkaa perussuomalaista naista, rint, reit, persevä. Olen vast, mies, syöppö, juoppo, naippo, toive, estoton ikä, paino alle 100 kiloa. Vast, nimim, kousa, elikkä nimimerkillä kousa, kevättä rinnoissa. Ei huono. Joo. Se oli silloin, kun siinä tuli aika paljon lyhennyksiä. Joo, tuli. Joo. Pitää olla tarkkana, että merkit ei ylity. Kyllä. No täällä on Koskiniemelle kysymyksiä. No sä osaat vastata, onko Rinteri vikatilassa? Koskiniemi oli vähän, mentiin tänne JMSM-liigaan, niin Koskiniemellä vähän halkes Rinteristä imusarja, niin se oli vähän vikatilassa silloin. Mutta nyt se on kunnossa. Mutta ei ole mukaan vikatilaa. Ei tällä hetkellä. Oho. Viimeisen tiedon mukaan ei ole vikatilassa. Nyt on ihmeellinen kysymys, tai siis miksi ette käytä samaa rahaa jokkikseen, mitä nyt drifting? Tai se nyt ihmeellinen. No ei, mutta toi on aika hyvä. Se oli. Hyvä. Kyllä, varmasti sen takia, että jos ajatellaan, että tehdään 10 jokkisauto. Sä teet valtavan työn, että sä löydät yhteistyökumppanit, että saat rakennettua sen auton. Sä menet ajaa sillä 1 kisan. Se menee kaupan ja sä saat siitä 2 tonnia. Niin sä joudut tehdä pirusti työtä ja sit se periaatteessa menee siinä 1 kisassa ja that's it. Kyllä. Niin mun mielestä se ei ole niinku järkevää. Että ehkä ennemmin niin kuin taas sitten se sisältö, jos sä teet sellaisia videoita, että sä reppaat niitä vanhoja autoja, niin en tiedä, saisiko niin suurta levikkiä, jos sä teet 5 eri videosarjaa, kun sä teet Fiatiin etu- ja takapää. Totta. Niin kuin, ihan eri kenttä, mutta varmasti kustannusrakenne on näissä eri lajeissa niin erilainen, niin varmasti sen. Miten Pauli selviää kesästä? Taloprojekti plus drifting yhtä aikaa? Toivottavasti hyvin. Siihen pitää luottaa, että asiat menee hyvin. Aina miettinyt, että kummassa se vika on. Sitä voi aina miettiä. Joo, täällä on paljon näitä Kalajoki-kysymyksiä, mutta ei me niitä. Siis näitä on varmaan 10. Okei. Tietääkö toimitusjohtaja, missä Kalajoella ei saa poltella? Täällä on kysymys, saako laivan hytissä poltella? Sitä me ei tiedä. Vai ootteko testannut senkin? Ei, ja mä en liity mitenkään tähän. Mä en polttele. Kyllä. Mutta Koskiniemi mietti, kerran me oltiin yhdessä Airbnb niin kämpäs, ja siinä luki, että
että 300 euron sakko siitä, jos polttaa parvekkeella. Niin Koskiniemi yritti etsiä tilinumeroa, että mihin tämä saa maksaa. Niin joo, maksaa valmiiksi, Niin. kyllä. Onko paremmat puolisot uskaltautunut jo drifterikyyti? Joo, kyllä Emma on ollut drifting-auton kyydissä Honkajoella Märjällä, kirku ihan koko reissu. Kuivalla varmaan pitää vielä ottaa Emma jonnekin vaiheessa kyytiin. Milloin teidät nähdään ajamassa, eli sinut nähdään ajamassa Driftmasters-kisa Härmässä? En tiedä, olen hakenut kyllä villiä korttia Noniin, sen hakuhomman kautta, mutta se selviää. se selviää, joo. En tiedä kuinka ne hommat menee. Koska edes päätöksiä tulee. Niin, kyllä. Ja mikä on se, että mitä pitää olla, että sinne pääsee? Kyllä. Toi oli Koskiniemen kysymys. No nyt on. Missä se vika on naisella? Pois lukien thaimaalaiset tädit, joilla on kulli. Ei naisissa ole mitään vikaa, se on aina miehissä se vika. Ja sä tiedät nämä hommat. Kyllä. Siis jos niinku mies on, miten se menee? Jos nainen on väärässä, niin se ei silti ole väärässä, vaan mies on väärässä. Aikooko Paulia ja Proota vai Pro 2? Se käytiin läpi, että Prohon mennään. Ja no nyt on heipaa. Voittaako Pauli Villen kauden ekas kisassa? Saa nähdä. Se selviää. Mitä sä veikkaat? Kyllä mä nyt sua vielä vien. Viekö? Vien mä nyt vuoden, mutta sit sä Okei. oot kova. No sitten. Mikä on meidän eka kisa? Seinäjoki. Seinäjoella, Joo. kyllä. Tulkaa katsomaan Seinäjoelle. Ehdottomasti. Ideaparkille. Pauli haastaa Kaukosen Villen. Kyllä. Katsotaan kuinka menee. Ei sitä tiedä yhtään. Kyllä Pauli veti niin hienosti Harjavallassa chasea, että kyllä siinä se joutuu ihan täysin kaiken laittaa peliin, kun me lähdetään. Mutta on sunkin ajaminen mennyt kyllä niinku tosi paljon eteenpäin, ja mä uskon, että sä vielä pääset tämän laitteen kanssa kaikki sanoo simulaattorista, ylistää simulaattoria, kun simulaattori ajaa, niin se tekee niin iso harppauksia. Kyllä. Jos mä olin nyt SM5, niin mä oon kultamitallista SM-sarjassa, kenelläkään muulla ei ole mitään chanssia. Ei mitään, voitte muut jääkä kotiin. Kyllä. Sitten mä varsinkin pestä. niin. Näinhän sanotaan. Niin, se on. Kyllä. Joo. Milloin pojat kokeilee rallia? Mä aion kokeilla rallia 5 vuoden sisällä. Noniin, hyvä. Ja koska Lapualle puikottamaan? En mä tiedä, sitten kun on puikotuspäivä. Onko pojat pelannut My Summer Caria? Jos olette, saitte Satsuman kasa? Kysymysmerkki. En oo pelannut. Siis eikö se suomitubettaja Pauli? Paulin pelivideo. Paulihan teki siis jonkun My Real Summer Car video. Mä oon joskus sellaisen. Niin varmaan on. Ja Pauli on ollut myös tuolla Niilon kanssa laivalla. Niin, Niilon kanssa laivalla. Joo. Missä muualla oli? Oliko Pauli teidän kanssa tubettaja Miitissä? Ei, Pauli ei ollut silloin gameissa mukana vielä. Pauli on sen verran uusi. Joi. Koska se Pauli ostaa Rinterin Ransitin tilalle? En mä tiedä, sitten kun on sen aika. Milloin 2 itse uuteen auto? En tiedä. S38. For life. Aina. Joo. M30 life. Ja mitä näitä muita? Kyllä. Kysypäs pojilta, miksi säästellä, kun voi päästellä? Aika hyvä kysymys. Tuohan on... Mitä sä... RK Nikke. Mitä sä vastaisit tuohon, että miksi säästellä, kun voi päästellä? Onko hyvin sanottu? No siis toi on vaan niin hyvin sanottu, että ei tuohon niinku löydä mitään vastausta. Se on juuri näin. Joo. Mä kyllä säästelin rallissa. No mut siinä oli kyllä niin paljon pelissä, että oli pakko vähän säästää. Mutta joo. Drifting vai jokkis kysymys? Drifting tällä hetkellä. Paljonko maksoi E30 BMWn rakentaminen? En ole laskenut. Kannattaako niitä laskeskella? Varmasti joku noin 50 000 auton. Mä tein muuten laskelman, tuli siitä mieleen, että jos mä tekisin uuden auton. Joo.
niin mä laskin Toolsin Vaasan kahvipöydässä, kun joku kysyi. Niin mä laitoin sellaisen pullalaatikon kanteen. En tiedä, laittako pojat sen jonnekin seinälle. Joo. Niin 130 meni. 130. Joo, mutta se Miten oli sä- all in. Se oli all in. No melkein Samsonaksen laatikolla, all. Samanlaisella moottorilla, mikä on nyt. mikä on Niin nyt. en mä laskenut siihen kyllä niin kuin Pöytälaakson mallin jitseta, eli vielä vähän parempi. Napsun, joku pillettilohkojuttu. Tai se on se, Se on se just se lohko. se mikä se nyt on. se on uusi. se uusi lohko, joo. Niin mä laskin se ihan Samsonaksilla ja kaikella. Niin Laskiko se niinku työn hintaa siinä? En ollenkaan. Pelkät niinku osat OVH-hinnoin. Okei. Ja siinä oli kaikki Wintersistä ja RS90 Samsonaksesta ja korisarjan mä laskin 15-20 tonnia. Joo, sen tekee Fiber-jutut niin, ja- Flexifiberit tekee niinku JTK:lta. Joo. Ihan käytännössä kaiken laskin siihen. Sen verran sain siinä niinku nopeasti kahvi Joo, pöydässä kyllä ne on laskettu. hirmuhintaisia laitteita. Mutta älkää peljätkö, voi tehdä halvemmallakin Kyllä. taas aina niitä. Miksi Pauli ja Juha ei mennyt ajamaan Enduranceen, hei? Me ei keritty ihan yksinkertaisista syistä. Silloin tuli mettäkoneet ja mun piti siihen keskittyä ja piti lähteä Kuikalle viemään osia Tohmajärvelle ja sovittamahan penkkiä ja 100 eri asiaa päällekkäin. Samassa viikonlopussa. Samassa viikonlopussa, joo. Niin, kyllä. Mä olin aamulla, menin 8 kuvaamaan mettäkonetta ja katsomaan, että mitä puita kaadetaan tontilta ja mitä jätetään. Ja niin kun mettäkone meni parkkiin, niin hyppäsin ransiittiin ja ajoin tonne Tohmajärvelle. Nopea siivu Tohmajärvelle. Kerrotaan, että jos joku ei tiedä, 504 missä on kilometriä. Tohmajärvi, Joo. niin katsokaa, ottakaa Google Mapsi käteen ja kattokaa. Se on kaukana. On aika kaukana. Ja se on kaukana kaikesta. Joo, paitsi Joensuusta. Ai, Joo. siitä ei ole pitkä. Siitä on tunti. Ai, sehän on niinku Seinäjoki meillä. Jep. Tai Härmä Vaasa. Hmm. Kyllä. Hei, tuli vähän erilainen jakso. Vähän erilainen jakso. Puhuttu Vähän yksi mies välistä, mutta saatiin kyllä aika levoton jakso. aika niin kuin- levoton jakso. Voi olla kyllä, että vähän levoton jakso. Mutta Mutta perjantai-iltana rankan työviikon jälkeen. niin, mitä odotit? Niin, niin ei, siis erilaista odotin. Erilaista, joo. Mutta tosi hyvä. Mä tykkäsin. Siis Joo, täällä on tällaista rentoa höpöttelyä. mukava oli puskea tarinaa. Ehdottomasti. Läppää. Hei, missä Paulin läppiä voi seuraavaksi seurailla? Instagramissa ja YouTubessa nimimerkillä Pauli Vlog, niin sillä löytyy. Sieltä löytyy. Ja kaudella ajetaan Drifting SM-sarjaa Prota, ehkä joku Kyllä. villikortti, tai onkin yksi hakemus on laitettu Joo. Mastersiin. Ja Mastersin katsotaan riittäisikö niinku sinne systeemit. Että. pidetään sormet ristissä, vai Ehdottomasti. peukalla pystyy. Mutta taas sitten kyllä niinku tällä hetkellä keskitytään siihen omaan tekemiseen ja kehitytään, että sinne on paljon varmasti hakijoita, mutta hieno homma, se olisi niinku kokemus. Juuri näin. Ja uuden auton ensi-esittely American Car Show Drift World pääsiäinen Helsingin messukeskus. Ja jos katsojat haluatte tulla American Car Show, että haluatte auton sinne näytille, niin muistakaa ilmoittautua sinne. Kyllä, On kuullut. on jo tuninkiautopäätöksiä on jo tehty. Kyllä. Ja driftingiautopäätöksiä on osa jo tehty varmastikin, siis kun jakso tulee ulos joskus parin viikon päästä. Mutta vielä kerkee ilmoittautua kaikkiin luokkiin. Tai jos on firmoja tai muuta. Onko se ilmoittautunut? En mäkään vielä. Pitäisi ilmoittautua. Siis Puuhis soitteli mulle tuossa pari päivää sitten. Ja hän ilmoitti heidän kerhoa sinne. Joo. Niin kysyi, että onko se ilmoittautunut? Ei muuten se olekaan. Pitäisi varmaan itsekin ilmoittautua. Joo. Totta kai. Mutta itse on siellä ja Pauli on siellä ja Joo. Juha on siellä. Kyllä. Ja todella iso näyttely ja hyvä näyttely tulos. Pauli on vähän tekemässä haastiksia siellä. Ja siihen tulee Kippola. Joo, viereen tulee Kippola. Joo. Sinne tulee. Niin se on sanotaan, että se on driftingin ihmisten kohtaamispaikka. Kyllä, ja muutenkin kaikki motorsporttiväki. Niin Kyllä. Muuta kuin tervetuloa. Tulkaa pyörähtää. Suuret kiitokset Halliksille ja Lasolille tästä jaksosta ja muistakaa myöskin, hei, sun verkkokauppa. Röis.fi, sieltä löytyy ja vielä nyt sitten myöhemmin tulee tekstiilimyynnin kautta tulee Pauli Vlog Motorsportille sinne oma mertsikategoria.
Noniin, Saadaan liveryä suunniteltua ja tällaista. sieltä löytyy. Ja meikäläisen sivut kaukone66.fi, sieltä löytyy tällä hetkellä varsinkin paljon näkyy heti kun aurinko alkoi paistamaan, niin meni aurinkolaseen. Kato, Heti kova. kun nyt kerran kuukauteen näkyy aurinko, niin heti meni muuta. Joo. Toivotaan Jumalalta, anna aurinko. Menee lasia kauan. Kyllä. Hei, suuret kiitokset Kiitos, Pauli Ville. tästä päivästä ja tästä illasta. Aja turvallisesti kotia ja me törmäillään tässä viimeistään Saariselällä. Kyllä. Siihen ei ole kauan. Tulkaa Saariselälle Yes. huhtikuun alussa. Kyllä. Kiitos. Kiitos.